Hyvä ja tosiaan niin kuin sanottua, niin Sansta saa esitysten aikana, kun tosiaan nälkä tai jääjään on, niin saa tehdä kaikki harjoitteet pois syyltä. Tosiaan kiitokset Markulle jälleen kerran. Erinomaista. Ja tosiaan vauhti on aika moista, mutta jatketaan sitä. Ja tuossa alustuksessa sen verran piti mainita, pakko mainita tässä se, koska aina itseään jonkun verran huvittaa, eli tosiaan tästä BEPS-hankkeesta on puhuttu niin, että on suurin uudistus kansainvälisessä verotuksessa yli vuosisataan jo. Mikä on sinällään aika kova väite, koska jos mietitään, että viimeisen 100 vuoden aikana on saatu aikaiseksi sellaiset ihmeet kuin kahdenkeskiset verosopimukset, markkinaehtoperiaate on ensimmäisen kerran tullut mukaan niihin verosopimuksiin, ja sitten sellainen ihan pieni liiketoimintaan vaikuttava asia kuin arvonlisäverotus, mikä on tullut viimeisen 100 vuoden aikana, niin aika kova on se benchmarkki, mutta sitten sen jälkeen mä oon alkanut miettimään sitä, että itse asiassa se ei välttämättä ole siitä, että muutos on niin iso, vaan itse asiassa siitä, että sitä on ollut niin vähän aikaisemmin, että nyt kun tehdään sitä kertalaisesti vähän vauhdikkaampaa, niin se näkyy sitten isompana muutoksena. Tämä myös itse asiassa näkyy pikkusen ristiriitana siinä, että kun kohta katsotaan siirtohinnoitteluun keskittyviä muutoksia, joihin siis mun esitys ennen kaikkea pureutuu, niin siellä tosiaan kyllästymiseen asti toisteltu sitä, että tässä ei ole mitään uutta, tässä ei ole mitään fundamentaalista, vaan saman teorian tarkentamista. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin on lause, että on suurin muutos viimeiseen vuosisataan. Tässä on tietysti OECDn ihmisten ilmeet oli ihan näkemisen arvoiset, kun huomasta, että se oli ihan pieni ristiriita jäänyt näihin loppuun. Näitähän sattuu. No sinällään, jos lähdetään vauhdilla liikkeelle, niin tosiaan toimenpiteet 8-10 on tapana ollut niputtaa. Ja tämä johtuu siitä, että nämä keskittyy kaikki aineettomien siirtohinnoitteluun pikkusen erilaisista näkökulmista. Siellä on myös palveluihin keskittyy jonkun verran, mutta pääpointti on ennen kaikkea noissa aineettomissa. Ja jos Markku turhaan vähätteli, että hänelle ei ollut mitään tärkeää sanottavaa, niin sinällään mä nyt sitten vedän toiseen suuntaan. Eli tämä on ehkä se OECD BEPS-hankkeen se kovin ydin, eli aineettomat, ennen kaikkea yhdysvaltalaisten kansainvälisten konsernien aineettomat, joka avulla sitten voidaan tuloa siirtää enemmän tai vähemmän sinne minne halutaan, niin ainakin näin ajatellaan, niin se oli se syy, minkä takia tämä lähti liikkeelle. Eli kun aineettomien siirtäminen on siinä vaiheessa helppoa, että jos tehtaan haluaa siirtää rajan toiselle puolelle, se vaatii aika monta rekkaa. Jos patenttisalku haluaa siirtää rajan yli, niin sitä ei tarvitse edes tullata, eikä sitä oikein näekään, vaikka sen kanssa lentää jonnekin. Eli se on ollut ehkä nyt viimeisen vuosikymmenen ajan niin enenevässä määrin erilaisten palveluiden. Ne aineettomat on, miten ne liikkuu. Tämä on mikki mukaan, se ei mitään alussa ei ole mitään tärkeää. Ja tosiaan siitä syystä, niin tosiaan ne aineettomat on se ehkä kovin ydin. Ja tosiaan näiden myötä se, mikä isoin näissä toimenpiteet 8-10 tuotti, niin oli se, että uudistettiin niitä OECDn siirtohinnoitteluohjeita. Eli se raamattu, joka ohjaa muun muassa suomalaista siirtohinnoittelua. Eli meillähän on laissa vain lyhyt, tai lain esitöissä itse asiassa lyhyt viittaus, että OECDn siirtohinnoitteluohjeet on se tulkintalähde, niin niitä lähdettiin nyt ihan sitten kovalla kädellä muokkaamaan. Tuossa on mainittu ne kaikki luvut, mihin ne on vaikuttaneet, eli 1 on markkinaehtoperiaatetta, luku 2 siirtohinnoittelumenetelmiä, sitten 6 on omistettu aineettomille, 7 on konsernin sisäisiä palveluita. Ne ohitetaan tänään aika nopeasti, koska siellä se uusi, tavallaan iso uudistus oli se, että sinne tehtiin tänne helpotettu menettely rutiinipalveluille. Eli että rutiinipalveluita, jotka ei ihan hirveästi lisäarvoa tuota, niin niitä ei tarvitsisi dokumentoida niin raskaasti. Katsotaan vähän sitä nopeasti kuitenkin, että mitä se tarkoitti. Ja sitten kustannusjakojärjestelyt, puhutaan myös CCAista tai Cost Contribution Arrangementeista. Eli siellä tapahtuu muutoksia, mutta tosiaan se OECD-viesti on, että mitään maata mullistavaa ei tapahtunut, mutta hirveästi vaan tarkennettiin. Eli ajatuksena on se, että tämähän oli kaikki sellaista, jotka kaikki jo tiesi, nyt se vaan kirjoitettiin paperille. Sitten herää kysymys, että minkä takia sitten tarvittiin keskusteluluonnos väliin, jos se kuitenkin kaikille oli jo sataselvää, että miten se tulee menemään.
No tosiaan se on ehkä mun se rikkinäinen levy, mitä mä aina toistan, mutta se, että näiden siirtohinnoittelusääntöihin tehtyjen muutosten, niin se isoin ehkä vaikutus on se, että aika paljon kehittyviä talouksia aseistettiin tässä kohtaa. Eli juridisen omistusoikeuden merkitys on lähes katoamassa, eli OECD suoraan toteaa, että juridisella omistusoikeudella tiettyyn aineettomaan ei ole mitään merkitystä itsessään, eli se ei oikeuta minkäännäköiseen korvaukseen, vaan on tehtävä tällaisia joko arvoa tuottavia toimintoja tai muuten edistettävä sen aineettoman arvoa, jotta siinä jotain tavallaan niin kuin kompensaatiota se omistaja myös saisikin. Ja tämähän on tavallaan sellainen, joka varsinkin, jos verrataan kehittynyttä ja kehittyvää maailmaa, niin on yleensä se ero, että aineettomat omistetaan Euroopan puolella, mutta niitä hyödynnetään sitä aika laajasti kehittyvissä maissa. No, tavoitteena oli tosiaan markkinaehtoisen siirtohinnoittelun ja arvonmuodostuksen välisen yhteyden varmistaminen. Ja ennen kaikkea nyt niin, että sopimusehtoja ja osapuolten todellista toimintaa verrataan ja katsotaan, että onko niissä eroavaisuuksia ja sen jälkeen pyritään löytämään se, että mikä se aito transaktio oli siellä taustalla ja miten se olisi pitänyt hinnoitella. Tähän 2 huomiota. Ensinnäkin sopimusehdot. OECD on nostanut merkittävästi niiden tavallaan tärkeyttä tässä omassa ohjeistuksessaan. Eli aikaisemmin sisäiset sopimukset oli ennen kaikkea dokumentaatiota. Ne helpotti elämää, toivottavasti myös konsernin sisäistä elämää, mutta niillä tavalla varsinaista merkitystä välttämättä hinnoittelun kannalta ei ollut. Nyt se on nimenomaan nostettu niin, että mikäli sopimusehtojen ja todellisen toiminnan välillä on jokin ristiriita, niin tämä on jo se ensimmäinen indikaatio siitä, että asiat ei välttämättä ole menneet niin kuin niiden olisi pitänyt mennä, kun markkinaehtoperiaatetta sovelletaan. Tämä näkyy myös Suomessa siinä, että aikaisemmin Suomessa tai miten konsultit neuvoo oli se, että kun menet Baltiaan, kun menet kehittyviin maihin, niin sopimukset pitää olla kunnossa, mutta se, että jos toimit Euroopan alueella, niin sisäiset sopimukset kiva olla, mutta ei niitä välttämättä tarvitse olla. Nyt, mitä on viimeisen 2 vuoden aikana katsottu verotarkastuksia, niin ne lähtee aina sisäisestä sopimuksesta liikkeelle. Ja jos siellä on ristiriita, niin se on siis se ensimmäinen löydös tavallaan siellä verotarkastuskertomuksessa. Että se on noussut ihan selkeästi. Toinen huomio on sitten se, että kun tarkastellaan osapuolten todellista toimintaa, niin kuin aikaisemmin puhuttiin uudelleen karakterisoinnista, recharacterization englanniksi, niin nyt OECD on siirtynyt käyttämään tällaista hyvin outoa termiä kuin delineation, joka tarkoittaa siis todellisen transaktion tunnistamista. Eli he sanoo, että he ei uudelleen luokittele, he sanoo, että he ei uudelleen karakterisoi, vaan he vaan tunnistaa sen todellisen transaktion, joka sen kaiken muun alla on koko ajan siellä ollut. Se pelottavaa on se, että se mitä he usein löytää sieltä näyttää hyvin erilaiselta, mitä yritys on esimerkiksi sen tarkoittanut siellä olevan. Eli tämä on se, että jos olette ihmetellyt, että kun Suomessa retoriikka on ilmestynyt tällainen uudelleen luonnehdinta, niin se on nimenomaan tätä samaa. Eli nyt Suomessa puhutaan siitä, että ei uudelleen karakterisoida, koska se on nimenomaisesti kielletty ihan KOHOn päätöksellä, vaan uudelleen luonnehditaan, eli löydetään se todellinen transaktio. Se on vain sisäisen kauneuden etsimistä sieltä transaktiosta. Se kuitenkin saattaa tarkoittaa, että aika radikaalistikin muutetaan sitä tavallaan hinnoittelulogiikkaa, mikä siellä on ollut voimassa. Katsotaan kohta tarkemmin, että missä se sitten muun muassa näkyy. No kiinteä yhteys näillä toimenpiteillä on sitten muihinkin, eli niin kuin Markku mainitsi, niin rahoitustransaktiot, jos niitä hinnoittelua tarkastetaan, miten se näkyy tällä puolella. Tosin sillä huomiolla, että rahoitustransaktioiden siirtohinnoittelusta annetaan vielä erikseen uutta ohjeistusta. Eli toukokuuhun mennessä ensi vuonna niin siitä on tulossa keskusteluluonnos ja tarkoitus on, että vuoden 2016 loppuun mennessä niin meillä on siitäkin uutta ohjeistusta. Se on aika mielenkiintoinen alue se. No sitten tietysti verosopimukset, CFC, dokumentaatio ja muut, nämähän kaikki liittyy siihen, että miten nämä saadaan voimaan. Näihin liittyy myös näiden aineettomien sitä niin kuin, suhteellista tärkeyttä ja koko projektin kannalta ehkä kuvaa hyvin se, että kun näitä OECDn järjestämässä web-seminaarissa alettiin käsittelemään näitä loppuraportteja, niin ensimmäinen asia, mikä todettiin, on se, että aineettomat omaisuuserät on tällainen highway to tax heaven, mikä on mun mielestä sloganina aika vetoava, mutta tavallaan ajateltiin, että se on nimenomaan se suurin pelko.
Ja niitä pelkoja on nyt se, mitä tässä tavallaan on pyritty täällä uudistetulla ohjeistuksella sitten tasaamaan pois. No, markkinaehtoisen periaatteen soveltamista sinällään koskevaa lukua, niin siinä niiden ohjemuutosten tarkoituksena on ennen kaikkea varmistaa se, että tosiaan markkinaehtoisen siirtohinnoittelun ja arvonmuodostuksen välinen yhteys säilyy, ja erityisesti kahdessa tilanteessa. Toisaalta sellaisessa tilanteessa, missä sopimusoikeudellisesti allokoidaan riskejä eri osapuolten välillä, niin vaatimuksena sille, että jollain osapuolella voi olla riski kannettavanaan, niin sen on pystyttävä kontrolloimaan sitä riskiä ja silloin oltava myös riittävät taloudelliset kantaa se riski. Eli tällä tavalla pyritään sulkemaan ne järjestelyt pois, jossa tosiasiallisesti esimerkiksi hyvin pienimuotoiselle paikalliselle konserniyhtiölle niin sälytetään sen suuruinen riski, että sinne saadaan sitten allokoitua myös kompensaatiota. Eli tavallaan siirtohinnoittelussa se pyhä kolmi tai itse asiassa kaksi yhteys on se, että jos jossain on riski, niin se on jollain tasolla myös kompensoitava. Niin tavallaan tällä pyritään löytämään se, että missä riskejä aidosti on ja missä niiden kuuluisi olla, niin sinne se kompensaatio sitten myös kuuluu. Tämä ehkä tarkoittaa sitä, että nyt se tarkastelu, että kun aikaisemmin siirtohinnoittelu on aina tehty niin kuin sitä pitäisikin tehdä hyvin pitkälti transaktiokohtaisesti, niin nyt se tarkastelu laajenee pikkusen pidemmälle. Eli meillä on valmistustransaktioita, siihen liittyen saattaa olla hankintaa jotain muuta, ja sitten on jakelutransaktioita ja jotain ehkä siitä vielä eteenpäin, lisenssointia ja muuta. Eli tavallaan mikä se iso kuva on, kuka siellä kantaa viime kädessä sen riskin, ja se, jolle se on ainakin ajateltu kannettavaksi, niin pystyykö se kontrolloimaan sitä ja onko sillä riittävät taloudelliset edellytykset tehdä se. Tässä on ihan sellainen pieni ehkä ajatuksellinen miina olemassa, että esimerkiksi sit, jos mietitään liiketaloudellista riskiä, eli ihan sitä koko perusbisnekseen liittyvää riskiä, niin mä en usko, että on yhtäkään ainakaan Suomessa sellaista konsernia, että jos se liiketoiminnan riski täysimääräisesti toteutuisi, niin kukaan siinä konsernissa tai se konserni itsessään pystyisi sitä välttämättä kantamaan. Eli totta kai, että jos koko bisnekseltä katoaa pohja alta, niin kyllä se yleensä se konserni siitä päältä katoaa myös. Ja se on ehkä vähän se ongelma, että sitten kun meillä on näitä niin sanottuja päämiehiä, joille se tavallaan residuaali eli jäännösvoiton pitäisi kertyä keskitetyssä mallissa, niin miten voidaan näyttää se, että siellä on taloudelliset kyvyt tavallaan kantaa sitä riskiä, kun ei sitä riskiä kukaan voi oikeasti kantaa eikä sitä oikein voi siirtääkään muualle. No sitten toinen, mikä tähän liittyen oli, niin mikä on vähän outo konsepti, mutta tämä pitää muistaa, että tämä on nyt sisäistä rahoituksesta täysin irrallaan tämä ajatus, niin on se, että mikäli transaktion toinen osapuoli toimii ainoastaan sijoittajana, eli ei osallistu mitenkään esimerkiksi aineettomien omaisuuserien, tämä liittyy ennen kaikkea siihen, ei mitenkään osallistu niiden aineettomien kehittämiseen, ei millään tapaa tavallaan kontribuoi siihen, antaa ainoastaan tyhjän shekin ja rahoittaa sen toiminnan, niin silloin ajatuksena on se, että sen kompensaation tulisi olla linjassa pelkän sen rahoituksen kanssa. Eli se, että maksaa vain laskut, niin ei oikeuta siihen, että se koko residuaalivoitto kuuluisi sille rahoittajalle. Tämä hyökkää ennen kaikkea hajautettua R&D:tä vastaan. Eli käytännössä se, että jos maailmalla on R&D-senttereitä, niin se vaan, että maksetaan heidän kulut, niin se kyllä sopimusteitse voi varmistaa sen, että niiden syntyvien aineettomien omistus tulee sille päämiehelle, mutta se ei välttämättä varmista sitä, että myös se kompensaatio kuuluisi yksin tänne. Eli jos on osaavia R&D-senttereitä, jotka enemmän tai vähemmän itsenäisesti tekee innovaatioita, niin erityisesti niissä tilanteissa on riski, että se katsotaan itse asiassa, että se kuuluu se tuotto sinne. Eli mikä tahansa aineettomista syntyvä tuotto, niin se kuuluukin yhtäkkiä sinne. Ja tämä on se tosiaan, mikä jatkossa on haastavaa, että jos on hajautettua R&D:tä varsinkin alhaisemman kustannustason maissa, niin osaava henkilöstö siellä itsessään muodostaa nyt sit sellaista kompensoitavaa toimintaa, johon ei riitä pelkkä cost plus kompensaatio. No sitten tuossa on tosiaan mainittu toi delineation, joka tarkoittaa siis käytännössä transaktion oikeaoppista rajaamista. Eli erityistä painoarvoa asetetaan, että löydetään ne todelliset transaktiot ja sitten niiden taloudellinen tarkoituksenmukaisuus, eli tämmöinen commercial rationale. Eli jos riippumaton osapuoli ei olisi ryhtynyt tiettyyn liiketoimeen, niin se voidaan syrjäyttää ja tarkastella sitä tilannetta niin kuin sitä transaktioita ei olisi olemassakaan, tai että siitä tilalla olisi ollut toinen
veroviranomaisen mielestä järkevämpi transaktio. Ja tämä on se kohta, missä mulla menee aina yöunet, eli toi on aika avoin valtakirja sinällään nyt tarkastella uudelleen. Tämä on se syy, minkä takia suurin osa konsulteista on sitä mieltä, että itse asiassa tämän projektin myötä meillä syntyi niitä fundamentaalisia muutoksia siirtohinnoitteluohjeisiin, koska vaikka tuolta on poistettu tuolta ohjeesta nyt sana uudelleen karakterisointi, niin tosiasiassa ne valtuudet, mitä siellä on annettu, niin on paljon laajemmat, mitä aiemmin oli. Eli hyvin paljon helpommin voidaan haastaa konsernin omia toimia. Eli jos on ei tarkoituksenmukaiseksi arvioituja transaktioita, niin ne voidaan tosiaan sivuuttaa. Se, miten se käytännössä toimii, se onkin sitten hyvä kysymys. Riippuen vähän, Suomessakin aika aggressiivisesti on jopa lähdetty haastamaan, eli syrjäytetty kokonaan konsernin liiketoimintamalli, laitettu siihen uusi tilalle ja sen jälkeen allokoitu tulokset sen mukaan ja sitten verotettu. Kyllä Suomessakin on toi osattu tähän mennessä. No, sitten kokonaan uutta ohjeistusta myös tuohon ykköslukuun on lisätty location savingseihin liittyen, eli tämä on saanut, mistä Suomestakin on Kohon keissi. Kukaan, joka sen keissin on lukenut, ei vieläkään tiedä, että mitä siinä ihan oikeasti tarkoitettiin säätää, mutta siis ajatuksena lähinnä vaan se, että jos siirretään halvemman kustannustason maahan toimintoja, niin se siitä syntyvä kustannussäästö ei välttämättä yksin kuulu sille siirtäjälle, vaan jotain siitä hyvästä pitäisi jäädä sinne myös paikallisesti. Kiina tykkää erityisesti tästä ajatuksesta. No sitten tollanen assembled workforce, tämä on sellainen niin kuin erityisen kykeneväinen osaava työvoima. Siihen osalta niin se sääntely on nyt lähinnä keskittyy siihen, että jos on esimerkiksi yrityskauppoja, joissa sovitaan, että henkilöstö siirtyy mukana, niin voidaan se henkilöstö itsessään saattaa muodostaa aineettoman omaisuuserän, jota pitäisi erikseen kompensoida, koska sehän mikä siinä on, että se ei ole ne ihmiset, jotka liikkuu, mutta heidän päässään oleva osaaminen, niin se voidaan nykyään katsoa. Tämä ei missään nimessä koske komennuksia tai muita, eli ne on rajattu nimenomaan ulkopuolelle. Mutta jos komennukselle lähetetäänkin koko R&D-osasto toiseen maahan, niin siinähän helposti mukana siirtyy sitten taas tietotaito eli know-howta. Eli se on lähinnä se, mitä tässä pyritään katsomaan, että ihmisten mukana ei siirtyisi osaamista kompensoimatta. Ja sitten nuo gruppisynergiat, eli siellä on nyt auki lausuttu se periaate, että passiivinen mukanaolo kansainvälisessä konsernissa, jos siitä syntyy jotain hyötyä, niin se ei ole erikseen kompensoitava palvelu tai muu aineeton. Eli se vaan, että on komea nimi, jolla saa esimerkiksi alennusta alihankkijoilta tai jotain muuta, niin se ei itsessään vielä ole kompensoitava synergiaetu, mutta jos esimerkiksi konserni tietoisesti keskittää hankintatoimintonsa saadakseen skaalaetuja, saadakseen kaikkea muuta, niin tämä on sellainen hyöty sitten, mikä on ilman muuta kompensoitava. Eli sen hankkivan organisaation on saatava kompensaatio, mutta myös se, että ne eri osapuolet, jotka keskittää hankintojaan, niin niiden on myös hyödyttävä siitä. Eli tavallaan niiden määräalennusten on jakauduttava esimerkiksi volyymin suhteessa niiden osallistujille. Tämä on aika luonnollinen ajatus, mutta se, että voin hyvin kuvitella, että kun ne skaalaedut on riittävän isoja, niin joku silläkin suunnittelua on tehty. Eli se on se syy, minkä takia sitä pyritään nyt sitten torppaamaan. Ja tosiaan rahoitustransaktioiden siirtohinnoittelusta mukaan lukien niiden taloudellinen analyysi, niin on tulossa tarkempaa ohjeistusta 2016-2017. Tämä oli sellainen, mikä oli piilotettu tuon raportin, muistaakseni footerin alanouttiin, että se on niin kuin hyvin syvälle tungettu sinne piilotettu, mutta se, että sieltä on sitä tosiaan tulossa. Informoidaan sitten, kun tiedetään sitä enemmän. Että se on ehkä se todella mielenkiintoinen puoli. No sitten, mä käyn nyt luvuittain, se on huomattavasti helpompaa. Siirtohinnoittelumenetelmiä koskevaan OECD:n ohjeiden lukuun 2, niin näissä se isoin muutos koskee noita hyödyketransaktioita, eli commodity transactions. Näissä vaan lähinnä on auki lausuttu se periaate, että jos meillä on hyödykkeitä, joilla on olemassa ihan aidosti markkinahinta, esimerkiksi metalleilla on Lontoon metallipörssissä ihan päivän hinta, niin se pitäisi tietysti olla se lähtökohta, että se hinnoittelu toteutetaan sitä markkinahintaa käyttäen, kun se nyt on olemassa harvinaisesti. Ehkä suurin näistä
tarkennuksista täällä olikin sit se, että mille päivälle se hinnoittelu pitää asettaa. Ja siellä se ohje on, että se pitäisi olla johdonmukaista ja dokumentoida huolellisesti. Eli miksi on valittu tietty päivä, mistä se on otettu se hinta. Tämä ehkä liittyy siihen, että joskus paikallisilla viranomaisilla on huolta siitä, että kun tietyillä hyödykkeillä varsinkin ne päivittäiset hinnat heiluu vähän sinne sun tänne, niin on pelko siitä, että sieltä on valittu aina sit sehän sopiva hinta, jota on sit sovellettu. Eli se pitää olla lähinnä johdonmukaista. Muutoin oletuksena on sitten esimerkiksi lähetyspäivä, eli sitten viranomainen ottaa jonkun oman oletuksensa pohjalle. No, lisäohjeistusta on sitten tulossa profit splitin eli voitonjakomenetelmän soveltamiseen liittyen, ja tästä tosiaan myös 2016 aikana tulee konsultaatio, keskusteluluonnos ulos ja päivitetty ohjeistus 2017. Kiina ja Suomen verottaja, heillä on yhteistä se, että molemmat tykkää todella paljon profit splitistä. No, siitä kiva menetelmä, että siinä ei tarvitse hirveästi perustella. Siinä voi sillä liiketoiminnallisella ratiolla niin kääntää käytännössä konsernin liiketoimintamallin täysin ympäri ja sen jälkeen allokoida ne profitit niin, että yllättäen Suomessa tai Kiinassa näkyy suurin osa. Tämä näkyy myös siinä, että ennen kuin edes nämä BEPS-loppuraportit saatiin ulos, niin Kiina julkaisi oman siirtohinnoitteluohjeistuksensa, päivitetyn sellaisen, tai itse asiassa lain jopa. Ja siellä yksi menetelmä on tällainen chain value contribution metodi, missä nimenomaan katsotaan koko arvoketjulta, että miten se arvo syntyy, ja sieltä sitten sopiva palanen pyritään aina Kiinalle varmistamaan. Eli se on ihan mielenkiintoinen, mutta siitäkin on tosiaan tulossa sitten myöhemmin lisäohjeistusta. No sitten ne varsinaiset aineettomat. Huomaatte, että mun aineistossa, myös mun puheessa, mä puhun mieluummin aineettomista omaisuuseristä, koska se on suomen kielessä huomattavasti helpompi sana taivuttaa. Mutta sinällään tosiaan virallinen termi nykyään OECDn kielenkäytössä on intangibles, eli aineettomat. Ne ei ole omaisuuseriä, ne ei välttämättä ole oikeuksia, vaan se on hyvin paljon laajempi käsite kuin mitä esimerkiksi IPR-juridiikassa käsitetään. Ja täällä tosiaan paino on taloudellisen arvon syntymisessä, eli jos on olemassa jotain, something of a value, eli jotain, josta syntyy arvoa, niin se luultavimman on aineeton. Ihan täysin ilman mitään muotoa no ei yleensä ole, mutta esimerkiksi jos konsernissa yhdessä yksikössä kehitetään esimerkiksi tehokas toimintatapa, joka sen jälkeen dokumentoidaan PowerPointin muotoon ja sitä aletaan kierrättää sen jälkeen intrassa, jotta muut tästä oppis, niin meillä on luultavasti jonkunnäköinen aineeton syntynyt siinä, koska se on ihan selkeästi jotain, joka hyödyttää muita. Yhdelle asiakkaalle tehtiin tuossa hiljattain sellainen harjoitus, missä tehtiin yli 30 haastattelua sekä Suomessa että Keski-Euroopassa eri yksiköiden vetäjiä haastateltiin. Kun me aloitettiin se harjoitus, niin he oli tunnistaneet yhden aineettoman koko konsernissa ja se oli patentti. Kun me päästiin loppuun, niin niitä oli yli 1600. No, se johtui siitä, että heitä löytyi aika paljon trademarkkeja tuolta eri järjestelmistä. Eli totta kai nämä vanhat rekisteröidyt kuuluu myös tähän aineettoman määritelmän piiriin, mutta heillä varsinkin paljon löytyy erilaisia platformeja, IT-sovelluksia, jotka oltiin itse kehitetty ja sitten sen jälkeen kun oli todettu hyväksi, niin laitettu yleiseen jakoon. Osa niistä oli jopa sellaisia, että niitä oli sitten myyty ulkopuolisille asiakkaille ja muita, että siellä oli ihan aidosti jopa arvoa löydetty niille. Se minkä takia niiden löytäminen tuli siellä agendalle, niin on se, että kun tuossa myöhemmin toimenpiteen 13 kohdalla katsotaan sitä uudistettua dokumentaatio-ohjeistusta, niin siellä nykyään master-fileissa, eli tällaisessa konsernin laajusta tavallaan toimintaa kuvaavassa dokumentissa, niin pitää nykyään olla lista keskeisistä aineettomista koko konsernin tasolla. Ja siellä nimenomaan fokus on niissä ei-rekisteröidyissä. Eli trademarkit, patentit, kaikki muut, ne löytyy aina helposti tietokannoista, mutta sitten ne kaikki muut, mitkä tavallaan voi perustella, että mihin se residuaalivoitto kertyy, niin se on se, missä se fokus nyt sitten on. Eli sellainen tunnistamistyö on aika monessa konsernissa edessä. No sitten jos katsotaan, miten se kompensaatio pitäisi määritellä, niin sinällään mikään ei ole muuttunut, eli osapuolten suorittamat toiminnot, hyödyntämät omaisuuserät sekä omaksumat riskit, niin on se, missä se tavallaan fokus on.
Ja täällä nyt jostain syystä, mä en tiedä onko se vahinko, vai onko se ihan tietoinen linjaus, mutta toi omaisuus eli assetit on sinällään OECD, niiden arvo on pelattu alaspäin. Ja toiminnot ja riskit on nykyään se, että niiden mukaan sen tavallaan kompensaation pitäisi määräytyä. Toimintoihin liittyen niin me ollaan saatu uusi lyhenne, jota varmasti näkyy enemmän ja enemmän. Eli puhutaan niin sanotuista DEMPE-funktioista, kehitystä, parantamista, ylläpitoa, suojaamista ja hyödyntämistä liittyen aineettomiin omaisuuseriin. Se tai ne yksiköt, jotka noita funktioita tekee, niin ne on niitä yksiköitä, joille se kompensaatio kuuluisi. Ja jos on kyseessä aineeton, jolla on linkki ulkoiseen liikevaihtoon, niin siitä syntynyt hyvä pitäisi tietysti sit jakaa noille yksiköille. Ja täällä tosiaan niin kuin näette, niin jos pelkästään omistetaan aineettomia, niin mikäänhän noista toiminnoista ei suojaamista tai ylläpitoa sinällään lukuun ottamatta niin täyty. Eli jos ei mitään muuta, niin juridisen omistajan pitäisi pitää huolta, että toisaalta ne on suojattu ja aktiivisesti suojella niitä aineettomia ja sitten toisaalta pyrkiä ylläpitämään niitä eli aktiivisesti kehittämään niitä. Se on se tavallaan vaatimus siihen. Mutta tämä on esimerkiksi sellainen, että esimerkiksi Kiina hyppäsi suoraan tähän kiinni ja tosiaan niin kuin sanoin, niin Kiinahan on ollut mukana tässä projektissa kehittyvänä taloutena BEPS-projektissa ja tosiaan ennen kuin nämä loppuraportit tuli, niin he julkaisivat oman ohjeistuksensa ja siellä tuohon DEMPeen on lisätty vielä 1P loppuun eli promotion. Eli jos paikallisesti edistetään esimerkiksi jonkun tavaramerkin tunnettuutta, niin hyvin äkkiä se tavaramerkin omistajuus siirtyy sinne maahan, vaikka se olisi se promootiotyö sinällään kompensoitu. Eli tällainen vanha ajatus siitä, että taloudellisen omistusoikeuden siirtymistä voidaan estää kompensoimalla ne paikalliset kontribuutiot, niin se ei enää välttämättä itse asiassa pädekään, vaan se, että jos varsinkin sellaisilla kielialueilla, jossa se yhden maan kieli on sopivasti jaettu myös muiden kanssa, ranskankielinen maailma, saksankielinen maailma, venäjänkielinen monessa kohtaa, niin yhdessä maassa tehdään jotain promootiota, niin se hyvin helposti se hyvä kyllä leviää sitten ja tunnettuus muihinkin maihin. Eli tämä tarkoittaa sitä, että siellä syntyvästä voitosta itse asiassa osa saattaa kuulua sinne paikalliselle, joka sitä tunnettuutta on edistänyt. Et toi on vähän sellainen huolestuttava kehityssuunta. No sitten mitä muuta vielä siellä on todettu, niin on se, että kun tosiaan nykyiset siirtohinnoittelumenetelmät ei missään nimessä tähänkään asti ole kovinkaan hyvin soveltuneet esimerkiksi aineettomien valuaatioihin eli arvonmääritykseen, niin nyt se on ihan OECDn tasollakin todettu, että tällaiset normaalit esimerkiksi kassavirtapohjaiset arvostamismenetelmät on huomattavan paljon parempia kuin yksikään noita OECD 5 perusmenetelmästä. Se on nyt lähinnä vaan todettu myös tuolla ohjeistuksen tasolla. No tässä, kun puhuttiin siitä tunnistamisesta, aikamoinen häkkyrä, mutta lähinnä tässä on vaan ajatuksena se, että on yksi sellainen kehikko, mitä me ollaan itse käytetty siinä, että kun pyritään tunnistamaan, että onko konsernilla, ja eihän täältä saatte siitä isomman version sähköisenä, eli jos se pieni ruutu siellä tuntuu hyvin pieneltä, niin ei hätää, tästä tulee isompikin versio. Niin se tavallaan, että jos lähdetään tiettyä erää pohtimaan, että voisiko tämä olla aineeton siirtohinnoittelutarkastuksia, niin ne kysymykset, mitkä kysytään, niin on se, että no, onko se itse asiassa aineellinen erä? No jos on, niin se ei tietysti kuulu tähän. Voiko sen rekisteröidä? Tai onko se sitten toisaalta niin kuin rekisteröimätön oikeus? Jos on, niin jälleen kerran varmasti kuuluu scopein. Onko se goodwillia tai tällaista ongoing concern? Jos on, niin mukaan ilman muuta. No, liittyykö se jotenkin siihen paikalliseen markkinaan? Onko siellä jokin tietty tavallaan esimerkiksi kahdessa maassa saattaa olla niin, että vierekkäisissä valtioissa niin katetasot heittää hyvin paljon. Jostain syystä toisessa maassa myydään paljon paremmalla katteella. Se on siihen markkinaan liittyvä ominaisuus ja se itsessään voi muodostaa aineettoman omaisuuserän tietyssä mielessä. Tosin ajatuksena niin, että siirtohinnoittelun kannalta sillä ei pitäisi olla väliä, mutta sitten kun me katsotaan sitä isoa kuvaa, niin silloin sen splitin pitäisi mennä oikein.
Jos on gruppisynergiaan liittyvä etu, niin se ei tosiaan tähän tarkasteluun myöskään kuulu, että se on sitten jotain muuta kautta kompensoitava. Ja sitten tosiaan, jos on osaavaa työvoimaa, niin sekään ei itsessään voi olla aineeton, mutta se voi olla muuta kautta sitten kompensoitava asia. No tässä on tietysti vaikeutena on se, että on hirveän helppoa tämä arviointi sen jälkeen, kun meillä on se itemi tunnistettu. Me tiedetään ihan aidosti, sillä on jopa nimi olemassa. Tämä on nyt se itemi, erä, jokin, mistä me puhutaan. Mutta se vaikeus onkin siinä, että miten ne tunnistetaan, miten ne löydetään sieltä konsernista. Tosiaan niin kuin sanoin, niin yksi meidän asiakkaasta lähti 1 ja päätyi 1500. Ja siinä välissä tapahtui aika paljon. Ja tunnistettiin aika paljon sellaisia esimerkiksi standardoituja, aidosti arvoa tuottavia toimintatapoja, mitä aikaisemmin ei oltu edes ajateltu, että näähän on meidän itse asiassa kilpailukyvyn ydin. Ne saattaa liittyä myyntiprosesseihin, ne saattaa liittyä joihinkin valmistusprosesseihin ja muihin. Niitä ei voi millään tapaa rekisteröidä, niitä ei voi millään tapaa suojata, mutta silti tavallaan siirtohinnattelun kannalta niin ne on silti aineettomia. Ja tämä usein näkyy tosiaan siinä, että niissä konserneissa, missä esimerkiksi näiden hallinnointi on juristien tai legal-osaston vastuulla, niin se usein sitten nämä päästään läpi, koska eihän niitä voi suojata. Siinä kohtaa vero-osasto astuu sitten esiin ja sanoo, että niin, mutta siirtohinnattelun kannalta asia ei ole niin simppeli. Tuplat. No tosiaan, niin kuin mä mainitsin jo, niin uudessa OECD-ohjeistuksessa niin hyvin yksikantaan todetaan, että juridinen omistusoikeus ei yksin takaa oikeutta aineettomien hyödyntämistä syntyviin tuottoihin. Eli se, että jossain on rekisteröinti joskus tehty ja usein esimerkiksi tällaisessa R&D-toiminnassa, niin sehän tapahtuu niin, että siinä sopimusteitse sovitaan, että kaikki syntyvät aineettomat rekisteröitävät tai rekisteröimättömät niin siirtyy automaattisesti sille päämiehelle, jotta se saa sen juridisen omistusoikeuden. No, uuden ohjeistuksen mukaan niin se juridinen omistusoikeus ei paljon kuitenkaan lämmitä, eli siinä saattaa hyvin käydä niin, että jos tosiasiassa ne arvoa tuottavat lisätoiminnot suoritetaan siellä maissa tai jossain muussa yhtiössä, niin sinne sen tuoton pitäisi myös sitten virrata. Ja tässä tosiaan tämä nyt kytkeytyy siihen rahoittamiseen, mikä on vähän outo ajatus, eli se, että jos se juridinen omistaja on myös samaan aikaan ainoastaan pankki tai lompakko tai shekkivihko, niin siihen rahoitukseenkaan ei tavallaan normaalia kompensaatiota enempää pysty sisällyttämään. Eli se tavallaan riskiä ei sitä kautta saa nostettua. Eli mikäli transaktio-osapuoli toimii ainoastaan sijoittajana ilman lisäarvoa tuottavia toimintoja tai mahdollisuutta kontrolloida sijoitukseen liittyvää riskiä, niin tulee markkinaehtoinen korvaus suhteuttaa tähän. OECDn edustajat itse käytti, että heillä oli silloin kun he suunnitteli näitä sääntöjä, niin he käytti tällaista jakoa, että on olemassa viisas sijoittaja ja tyhmä sijoittaja. Eli tyhmä sijoittaja on sellainen, joka kirjoittaa shekin, mutta ei katso perään yhtään, että mitä sillä tehdään. Ymmärrän ajatuksen, ihan sinällään looginen, mutta sitten jos mietitään ihan oikeaa elämää, niin ei mun pankkikaan ihan hirveästi tiedä, mitä mä sillä asuntolainalla teen, paitsi että mä ostin sillä asunnon. Ei heillä ole mitään tapaa kontrolloida sitä riskiä, mutta kyllä se kummasti silti se marginaali sinne lainalle löytyy. Eli sinällään jossain vaiheessa niin niissä OECDn keskustelussa puhuttiin jopa siitä, että jos rahoitetaan aineettoman kehittämistä, niin sille ei kuuluisi mitään muuta kuin viitekoron verran korvausta. Eli ei edes sitä normaalia riskimarginaalia. Siitä maininnasta onneksi päästiin eroon, mutta kun kuuntelee OECDn ihmisiä, niin se selkeästi se ajatus jäi kytemään. Eli tavallaan tällainen shekkivihkona toimiminen niin ei konsernin sisällä jostain syystä oikeuttaisi riskimarginaaliin, vaikka se ihan normaalista pankista lainaa haettaisiin, niin totta kai kuuluisi. Toi on ehkä sellainen, että se tullaan testaamaan vielä myöhemmin, että mitä se käytännössä tarkoittaa, mutta hyvä sinällään henkisesti varautua siihen, että se, missä ylläpidetään, kehitetään ja muuten tuotetaan lisäarvoa niille aineettomille, niin se on se paikka, mihin se myös se kompensaatio sitten kuuluu. No sitten, jotta saadaan lisää lyhenteitä, niin puhutaan HTVI:stä, eli Hard to Value Intangibles, eli epävarmuuden vallitessa hinnoitellut aineettomat omaisuuserät.
Niihin liittyen niin on nyt lausuttu se, että näyttövelvollisuus ja näyttötaakka markkinaehtoisesta hinnoittelusta niin on ensisijaisesti verovelvollisella. Eli nämä on lähinnä sellaisia tilanteita, kun esimerkiksi vielä kehittämisvaiheessa olevaa aineetonta siirretään konserniyhtiöltä toiselle. No siinä kohtaahan on ihan luonnollista, että kaikki kassavirtaennusteet, kaikki ennusteet siitä, että kuinka hyödyllinen siitä aineettomasta tulee, niin nehän on äärimmäisen epävarmoja. Ei kukaan tiedä, että miten siinä menee, hyvin tai huonosti. Niin näissä tilanteissa OECD esittää, että sinne kauppakirjaan tulisi automaattisesti, vaikkei sitä olisi kirjoitettu, niin verotuskäytännössä oletettaisiin, että siellä on tällainen oikaisuklausuuli, eli sitä kauppahintaa voidaan oikaista jälkikäteen, mikäli se on ollut esimerkiksi liian alhainen. Siitä onkin tullut paljon menestyksekkäämpi siitä aineettomasta kuin mitä oli ajateltu. Tässä kohtaa, niin se, kun katsoo sitä tekstiä, niin se on tosiaan tuo näyttötaakka. Taakka on aika rankaksi asetettu. Eli sinällään se, että samaan aikaan todetaan, että missään nimessä kyse ei ole jälkiviisaudesta. Että vaikka jälkikäteen tarkastellaan tulosta, niin jälkiviisautta tämä ei ole, koska hindsight on sellainen, minkä OECD kieltää sitten muissa ohjeiden kohdissa. Mutta samaan aikaan siellä tosiaan todetaan, että jos jälkikäteen transaktiota tarkastellessa huomataan, että oletukset meni rankasti pieleen, oli joko paljon kannattavampi tai tappiollisempi se kaupan kohde, niin sitä voidaan jälkikäteen sitä oikaisua sitten lähteä tekemään. Eli veroviranomaisille jää arvioitavaksi se, että mitä nämä osapuolet olisi tai mitä heidän olisi pitänyt tietää lähtiessään tähän transaktioon. Näet osa hymyilee, kyllä muakin hymyilyttää, mutta kun tämä tulee keississä vastaan, niin sitten itkettää. Tämähän on aivan mahdoton arvioida sitä. Se vaan sinällään tosiaan kannattaa huomata, että se tulee vastaan. Eli sinällään, jos sisäisesti konsernin sisällä siirretään aineettomia omaisuuseriä, niin ne valuaatiot on tehtävä jatkossa todella huolella. Ne on dokumentoitava, että mistä ne kaikki oletukset tuli, mihin ne perustu, miksi kassavirtoihin oletettiin tietyt ja niin edelleen. Ja sitten, jos ei se toteudukaan, niin on varauduttava siihen, että sitä vielä oikaistaan jälkikäteen sitä hintaa. Eli nämä kaikki on sitten pöydällä. Eli se ei ole lopullinen kauppakaan, ei välttämättä ole lopullinen. Ja tosiaan se epävarmuuden huomiointi syntyneitä voittoja ja tappioita jaettaessa tulee suhteuttaa liitännäisten riskien sekä lisäarvoa tuottavien toimintojen jako-osapuolten kesken. Eli jos toinen ties enemmän kuin toinen, tämähän on se käytetyn auton kaupan dilemma, niin luultavammin se toinen saa sitten hyötyä pikkusen enemmän siitä informaation asymmetriasta eli epäsuhdasta. Mutta tämä tosiaan jälleen kerran, niin kuin on sanottu, niin kehittyviä talouksiahan tässä aseistetaan aika lailla. Eli nämä kaikki DEMPE-funktiot tuppaa yleensä sijaitsemaan siellä. Ja yleensä jos siellä jotain kehitetään vahingossa tai ei vahingossa, ja kun se siirretään sieltä pois, niin aika pitkään voidaan vielä sitten väittää, että itse asiassa osa siitä hinnasta kuuluisikin takaisin oikaista vielä kerran. Et se näkyy kyllä täällä. No sitten, jos katsotaan vielä noita hard to value intangibles, eli epävarmasti hinnoitellut aineettomat, niin sinne nyt on yritetty saada poikkeuksia, jolla tavallaan tästä epävarmuudesta päästäisiin eroon. No ensimmäinen niistä on kattava ja uskottava dokumentaatio. Kysymys on tietysti kenen mielestä. Eli sitä dokumentaatiota kannattaa tehdä, siihen kannattaa käyttää aikaa, siihen tietysti kannattaa kirjoittaa kaikki oletukset, mitkä on taustalla, mutta sekään ei sitten loppupeleissä välttämättä riitä, jos paikallinen viranomainen niin päättää. APAT, eli jos tällaiset ennakkohinnoittelusopimukset, jos niitä on saatu aikaiseksi, niin ne tietysti suojaa tältä. Eli jos viranomainen on siunannut sen hinnoittelun, niin, ja tämä tietysti vaatii 2 maan viranomaista, niin jos he molemmat on yhteistuumin siunanneet tämän, niin hommahan on sinällään sillä pihvi. Ongelma tässä vaan tuppaa olemaan se, että yleensä kun tällaisia aineettomia liikutellaan, niin se on aika nopea tilanne. Se tulee eteen, ei ehkä yllättäen, mutta ainakin pyytämättä. Ja samaan aikaan sitten muistetaan se, että esimerkiksi meillä on Suomella ja Saksalla on tällä hetkellä yksi APA-prosessi päällä, joka on tällä hetkellä muistaakseni kestänyt 7 vuotta. Se viimeisin vuosi, jota sitä piti koskea, niin umpeutui juuri. Eli tavallaan ongelmana on se, että tällä hetkellä neuvotellaan hinnoittelusopimuksesta, tulevaisuuden hinnoittelusopimuksesta, joka on itse asiassa jo vanhentunut.
Eli tavallaan ongelma tuossa on se, että noiden apojen saaminen ihan aidosti tällaisiin transaktioihin on kyllä todella vaikeaa. Ne on mahdollisuus, mutta vaikeaa se on. No sitten kolmantena on mainittu tossa, että mikäli ennusteiden ja toteuman välinen poikkeama on alle 20%, niin kaikki olisi ok. Kuulostaa hirveän hyvältä, mutta jos mietitään, että jollekin hyvin epävarmalle aineettomalle on ennustettu, että se tuottaa liikevaihtoa 100 tonnia ja se tuottaakin 121 tonnia, niin toi klausuli menee, tai toi kohta menee rikki siinä. Kysyin tuosta meidän financial advisory puolelta, että kuinka todennäköistä tämä on, niin kuin varmasti kaikki täälläkin huoneessa tietää, niin se todellinen kysymys on se, että onko se 100 tonnia vai miljoona. Että se on se tarkkuus, mitä tässä haetaan. Se, että 20% poiketaan, niin se ei ihan vielä riitä. Että ton suojaan aika harvatuskin pääsee. Ja sitten vielä toi 4. poikkeus, millä pääsee tästä kurimuksesta eroon, niin on se, että jos tällainen kaupallistamisperiodi, eli kehittymässä oleva aineeton on kaupallistettu 5 vuoden aikana, koko tämän 5 vuoden ajan niin nuo ennusteet ja toteuma on korkeintaan 20% päässä ollut toisistaan, niin sen jälkeen, jos se lähtee tavallaan se aineettoman arvo taivaisiin, niin siinä kohtaa sitä oikaisua ei enää tarvitse tehdä. Jälleen kerran, niin en usko, että toi koskaan tulee vastaan tollainen, mutta tänne se nyt on kirjoitettu. Tämä lista mun mielestä on myös hyvä esimerkki siitä, että jos nyt kyseessä on ihan aidosti olemassa olevan teorian tarkentamista, niin mä myönnän ainakin, että mä oon ollut niin tyhmä, että mä en ole vielä tiennyt, että tällaisia tavallaan erilaisia poikkeuksia siellä teoriassa oli, vaikkei niitä koskaan minnekään ollut kirjoitettu. Tämä on ehkä se syy, minkä takia tälläkin kritiikki on aika kovaa siitä, että näitä uusia ohjeistuksia alettaisiin jälkikäteisesti soveltamaan, eli takautuvasti. No lisäohjeistusta tosiaan näille erilaisille aineettomille niin on tulossa vuoden 2016 aikana ja sitten näitä poikkeuksia tullaan arvioimaan vuoteen 2020 mennessä. Toi 2020 on muutenkin sellainen kohta, missä näitä kaikkia BEPS-tulemia arvioidaan uudelleen. No sitten vielä nopeita mainintoja, eli mitä muuta aineettomiin liittyen on niin kuin mainittu, niin on se, että tosiaan taloudellinen omistusoikeus ja sitä kautta oikeus tuottoihin, se on yhä helpommin jaettua, eli arvoa tuottavia toimintoja jossain muualla kuin omistajalla, niin sinne se tuotto sitten mielellään lähtee. Sopimuskehitys ja prosessijalostus entistä enemmän huomion kohteena, eli nämä on harvoin pelkkää palvelua itsessään. Sopimus R&D, tuotantomenetelmien tavallaan kehittäminen siellä paikallisessa toiminnassa ja sen jälkeen hyväksi opettujen tällaisen parhaiden toimintatapojen levittäminen, ne harvoin on pelkkää cost plus kompensoitavaa, vaan niille pitäisi löytää jokin muu arvo sitten. No konserniin kuuluminen tai yhteisen nimen käyttö ei yleensä ole erikseen kompensoitava aineeton, mutta sitten joskus voi olla tavallaan tilanne sellainen, että nämä menee aika pitkälti käsi kädessä ja silloin tavallaan se konsernin nimikin saattaa jonkunnäköistä arvoa kantaa, vaikkei sille itsessään mitään kompensaatio ollakaan määritelty. Tämä usein ehkä näkyy enimmäkseen sellaisissa tilanteissa, missä konserni laajenee orgaanisesti, ostaa toimijoita uusilta alueilta ja sen lisäksi, että sinne lyödään omat toimintatavat, omat tehokkaat parhaat käytännöt, niin sinne totta kai annetaan myös konsernin nimi käyttöön ovessa ja niin edelleen ja niin edelleen. Niin nämä on yleensä sellaisia kokonaisuuksia, että siinä saattaa olla, että sille nimellekin jotain arvoa itse asiassa allokoidaan, vaikka muuten se on kiellettyä, että sille ei saa velotusta määrittää. Ja sitten tosiaan, kun tehdään valuaatioita, niin käytetyt muuttujat, asianmukaisuus ja taustaolettamat, niin ne pitäisi dokumentoida. Ja erityinen kielto on asetettu näille niin sanotulle hanskavakioille, eli rule of thumb, jota usein kyllä itse asiassa hyödynnetään. Eli esimerkiksi Saksassahan on tällaisia itsenäisiä valuaattoreita, joilla hyvin usein se ensimmäinen tavallaan toteama missä tahansa valuaatiossa on se, että liiketoiminnan kassavirroista niin 50% katsotaan, että kohdistuu aineettomiin ja 50% johonkin muuhun. Ja tämä on ihan sellainen yleisesti sovittu hanskavakio. No OECD haluaa sen kieltää, en usko, että esimerkiksi Saksassa oikeasti muuttaa verotuskäytäntöä, mutta se vaan ehkä tavallaan opettaa sit suhtautumaan siihen, että jos niitä samaa valuaatiota halutaan käyttää jossain muussa maassa, niin vastaan saattaa tulla se, että paikallinen viranomainen on sitä mieltä, että ei käy. No, taustaa pikkusen, eli
Miksi tämä nyt on niin tärkeää, eli tavallaan mikä tämän merkitys on, niin pikkusen kun tätä semmaa valmisteltiin, niin katsottiin myös maailmaa ulkopuolella. Eli tässä on Maailmanpankin tilastoista royaltimaksuista eri maiden välillä. Ja tässä on listat esitetty niin, että ketkä on top 10 nettohyötyjiä. Eli tarkoittaa sitä, että vastaanottaa enemmän royaltimaksuja kuin maksaa ulospäin valtion tasolla. Ja sitten on top 10 nettomaksajat, jotka itse asiassa maksaa ulospäin enemmän kuin saa sisäänpäin. No, jos katsotaan eka nettohyötyjiä, niin Yhdysvallat tietysti on siellä kärjessä. Siellä nämä isot brändiyhtiöt on. Perässä Japani, Iso-Britannia, Sveitsi, Ruotsi, Saksa ja Suomi löytyy sieltä 7. Eli ihan huonosti täällä ei mene. No, jos sitten katsotaan nettomaksajien puolta, niin Irlannin ykköstila johtuu siitä, että he on itse halunnut sinne. Irlanti on oman verotusjärjestelmänsä suunnitellut niin, että tavallaan se, mistä he kerää sen oman kertymänsä, niin ei ole näistä, joten he menee tuonne aika rankasti miinuksen nettomaksajia. Mutta sitten ne kehittyvät taloudet. Kiina, Singapore, Venäjä, no Alankomaat omaa syytä hyvin pitkälti. Kanadakin tietyssä määrin jenkkien johdosta, eli jenkit jonkun verran kuppaa Kanadaa. Thaimaata, Intiaa, Brasiliaa ja muuta. Eli tavallaan hyvin pitkälti niitä maita. Ja nämä on nyt niitä maita, Irlantia, Alankomaita ja muita lukuun ottamatta, niitä, jotka haluaa ottaa noista OECD-ohjeistuksista kaiken, minkä pystyy irti perustellakseen, että heidän nettopositio ei kuulu olla negatiivinen, vaan heidän itse asiassa kuuluu saada enemmän tuloa sinne. Varsinkin Kiina, niin kaikissa virallisissa lausunnoissa on entistä aggressiivisempi sen suhteen, että jos heidän maaperällään jotain aineetonta hyödynnetään, niin siitä hyvin nopeasti tulee kiinalaista omaisuutta. Eli se on jollain tapaa lokalisoitunut sit sinne. Ja sen jälkeen, jos sitä samaa aineetonta hyödyntää muualla, niin itse asiassa tuotto kuuluukin heille. Jos katsotaan sitten yleisellä tasolla, niin tietysti OECD-jäsenmaiden ja kehitysmaiden välillä on aikamoinen ero. EU on myös aika pitkälti miinuksella ja se johtuu siitä, että on niin paljon kauppaa jenkkien kanssa. Eli nämä aggressiiviset järjestelyt, mitä siellä on jäljellä vielä, niin ne kuppaa EUn ja euroalueen aika tyhjiin hyvin. No sitten samaa asiaa tarkasteltu niin, eli toi oli sinällään ihan lähinnä rahamäärästä, mutta jos me katsotaan kaupan kokonaisarvosta, niin huomataan se, että Suomi ei itse asiassa hirveän huonosti menekään. Eli Yhdysvallat on edelleen kärjessä, mutta Suomi nousee sijalle 2. Eli meidän niin sanottu royalty-tase muodostaa meidän kaupan kokonaisarvosta niin 1,93%. Jättäen jälkeensä Ruotsit, Japanit, Alankomaat, Iso-Britanniat ja niin edelleen ja niin edelleen. Jos katsotaan nettomaksajien puolta, Irlanti jälleen kerran omaa syytä, mutta sitten sinne alkaa ilmestyä Singaporekin omaa syytä tietyllä tapaa, Etelä-Afrikkaa, Venäjää, Brasiliaa, Kiinaa ja Intia olisi ollut tuossa siellä 11. Eli edelleen tämä on se heidän tärkein huolenaihe. No, mä oon hirveästi maalaillut piruja seinille, laitetaan nyt yksi iso vielä sit sinne. Eli se mikä mun oma huolenaiheeni on tietysti se, että kun mietitään Suomen ihan kansantalouden rakennetta, niin tästäkin näkee sen, että nuo royaltitulot on suhteellisen merkittävä. Täällä on yrityksiä, joilla patenttisalkut ja kaikki muut on nimenomaan täällä, pääkonttorit ja muut. Mitä enemmän nämä OECDn ohjeet syö pois siitä, mitä enemmän perustellaan sitä, että se arvo kuuluukin muualle, niin sitä enemmän nämä maat voittaa ja Suomi on siellä häviävällä puolella. Aika vähän valmistavaa teollisuutta täällä enää on, joten se, että Suomi varsinkin tuolla OECD eri työryhmissä olisi paremmin pystynyt suojelemaan omia yrityksiään, omia aineettomiaan, niin olisi ilman muuta ollut positiivinen asia. Nyt se ehkä tuppaa tai uhkaa mennä toiseen suuntaan. No sitten, katsotaan noita aineettomia vähän enemmän siinä kohtaa, kun katsotaan sitä implementaatiota. Päästään vähän ehkä kevyempien aiheiden pariin, ei olla niin negatiivisia koko ajan. Tämä oli oikeasti ihan positiivinen juttu OECDltä, ihan fiksu juttu. Eli tuonne lukuun 7 konsernin sisäisiä palveluita koskien, niin sinne lisättiin tällainen, tai tarkennettiin sitä käytännön ohjeistusta rutiinipalveluiden kohdalta. Eli jos on kyseessä palvelu, joka on ihan selkeästi puhtaasti rutiininomaista. Tänne mukaan kuuluu taloushallinto, HR, IT, viestintä, lakiosasto ja sitten sydäntä särkevästi myös vero-osasto.
ei tietenkään aina, jos on osaava vero-osasto, niin se on itsessään arvoa tuottava ja niin edelleen. Mutta noin niin kuin raffisti allokoituna, niin näiden kohdalla tavallaan kun universaalisti kerta toisensa jälkeen on todistettu se, että cost plus 5 on ihan markkinaehtoinen kompensaatio. Mä jossain vaiheessa laskin, niin meidänkin täällä toimistolla niin noita on 10 tehty stade, jotka päätyy aina samaan lopputulokseen. Se ei ihan hirveästi yllätä. Mä jossain vaiheessa juttelin myös meidän kollegoiden kanssa sekä Pohjois-Amerikassa että Aasiassa, niin he sanoivat, että he päätyy ihan samaan. Että on sellainen niin kuin luonnonvakio melkein. Ja siitä syystä johtuen, niin tuossa OECDn uudessa ohjeistuksessa mahdollistetaan se, että tällaisille rutiinipalveluille asetettaisiin katetasoja koskeva suojasatamasäännös. Eli jos sovellat cost plus 5, niin se on ihan ok. Sitä ei tarvitse erikseen enää benchmarkata, mikä on ihan aidosti järkevää. Ihan jo siitäkin kannalta, että jos mietitään sen palveluveloituksen kokonaismäärää, niin se katehan ei itse asiassa ole se, mikä sen määrää, vaan se, että mikä se kustannuspuuli siinä alla on, millä se kate lasketaan. Sehän on niin kuin oikeasti se, missä näkyy. No se, miten tämä tulee näkyy Suomessa, niin se jää vielä nähtäväksi. Se, että hyväksyykö meillä esimerkiksi KOVE sen, että käytetään vain tätä suojasatamaa. Mutta toisaalta samaan aikaan niin sanotaan, että kehittyvissä talouksissa niin näihin sisäisiin palveluihin on kiinnitetty vähemmän ja vähemmän huomiota. Eli kunhan on olemassa johdonmukainen tapa allokoida kustannuksia ja siitä steppi taaksepäin ylipäätään allokoidaan kustannuksia, eli että pääkonttori ei maksa ihan kaikkia viuluja, niin yleensä se tilanne on aika hyvä. Eli silloin se fokus pitäisi nimenomaan olla se muiden transaktioiden dokumentaatiossa. Eli sinällään tämä on kyllä niin kuin fiksu juttu. Sinällään jännä juttu, että tuo katetaso niin siinä keskusteluluonnoksessa niin se oli 2–3%, mutta sitten siellä ilmeisesti joku heräsi todellisuuteen, että itse asiassa 5% on se luonnonvakio, mikä tässä on. Tässä tavoitteena on nopea implementointi OECD-maiden keskuudessa. Suomessa niin tämä saattaisi tarkoittaa sitä, että samassa yhteydessä kun meillä joudutaan kuitenkin uudistamaan dokumentaatiolainsäädäntöä, niin sinne luultavasti sitten esimerkiksi verohallinnon ohjeistukseen lisättäisiin kohta, jossa helpotetaan vähän näitä vaatimuksia. Eli tämä on sellainen, että tarkennettu ohjeistusta tulee 16 aikana ja sitten ensimmäinen joukko maita pitäisi olla täydellisesti implementoinut tämän 2018 mennessä. Toivottavasti Suomi siellä mukana. Hyvin luultavasti se osa ohjeita, joita kehittyvät taloudet ei taas halua lukea, johtuen siitä, että esimerkiksi Kiina edelleen on vahvasti myös virallisesti sitä mieltä, että erilaiset konsernipalvelut ja veloitukset sieltä maasta niin murentaa heidän veropohjaansa. Eli Kiinaan ja muualle, niin kyllä ne sinällään isommat dokumentaatiot edelleen menee, mutta toivottavasti Euroopan laajuisesti niin päästäisiin vähän kevyempään. Eli ei pelkkää mustaa, jotain vähän pinkkiäkin mukana. No, kustannusten jakojärjestelyistä puhutaan CCAista, eli Cost Contribution Arrangement. Näissä lähinnä se tarkennettu ohjeistus liittyy siihen, että jos tällaiseen CCAhan osallistuu esimerkiksi tavoitteena kehittää uusi aineeton omaisuuserä, niin se osallistuminen itsessään niin mahdollistaa sen, että se osallistuja saa hyödyntää sitä. Eli tavallaan osallistumalla kehitystyöhön, kontribuoimalla siihen muutakin kuin rahaa, niin saa automaattisen hyödyntämisoikeuden. Eli se on se ajatus tavallaan tässä taustalla. Muuten niin ei mitään kummempaa, eli sinällään tuolla se fokus on jälleen kerran sitten taas enemmän niissä toiminnoissa, eli ei se mitä rahaa laitetaan siihen järjestelyyn sisään, vaan se, että mitkä ne toiminnot on, mitä kukin osapuoli sinne sisään laittaa, niin se kompensaatio sitten pitäisi olla suhteessa siihen. Aika sinällään yleismaailmallista. Ei mikään kovinkaan ihmeellinen juttu, ja näin se itse asiassa tähän astikin olisi pitänyt mennä. Nyt se ihan aidosti on vaan selkiytetty. No hyvä, ne oli 8–10. Palataan niin lyhyesti sitten, kun katsotaan sitä implementointia, eli milloin ne nyt oikeasti tulee voimaan. Sitä ennen kuitenkin katsotaan nopeasti nämä muut toimenpiteet, eli toimenpide 11, PEPS-tietojen kerääminen ja talouden analysointi. Tämä on enemmän hallinnoille tavallaan osoitettu toimenpide, eli tarkoituksena on kehittää parhaita käytäntöjä siihen, että miten mitataan ihan aidosti sitä tavallaan veropohjien murenemista tai verovajetta, yhtiöveron vajetta, että miten tavallaan se sit saadaan kiinni. OECD:n virallinen arvio on nyt, että veropohjien mureneminen ja veron välttely
niin kuin sitä BEPSissä ajatellaan, niin aiheuttaa vuosittain arviota 100–240 miljardin dollarin veromenetykset, jotka olisi 4–10% globaalista verokertymästä. Täytyy sanoa, että niin skeptikko kuin olen, niin itse asiassa luvun mä jopa uskon. Eli tuohon on päätynyt myös hyvin moni muu järjestö, jotka on irrallaan esimerkiksi OECDstä. Eli sekä YK:n alla että IMF:n alla, niin erilaiset tutkimukset on päätynyt siihen, että se on 4–10% on se, mitä aggressiivinen verosuunnittelu ihan aidosti sitä verovajetta aiheuttaa. Toi luku on pikkusen korkeampi kehittyvien valtioiden kohdalla, mutta siinä pitää toisaalta muistaa myös se, että siellä se valvonta on usein pienempää, eli sen takia sieltä pääsee aika paljon enemmän myös läpi. EU ei sinällään suostu edelleenkään muuttamaan omaa kantaansa, eli EUhan puhuu 1000 biljoonasta parhaimmillaan tässä kohtaa. Tai anteeksi, 1 biljoonasta eli 1000 miljardista. Ja huomaa, että nämä luvut on hyvin helppo mennä sekaisin. Älyttömintä siinä on siis se, että EU, mistä se komission kanta tuli, niin on se, että silloinen puheenjohtaja, niin hän valmistautui puheeseen ja tarkoituksena oli muistaakseni siinä todeta, että se on jotain 5 ja 10 miljardin välissä, mitä EUn tasolla se vaje on. Mutta sitten kun tiedätte, että kun tullaan tuolta Välimeren maista, olisi tarkoitus pitää hyvä puhe ja mielellään niin, että kädet on näin levillään, niin yhtäkkiä suusta päästään 1000 miljardia, eli 1 trillion. Ja yhtäkkiä siitä tuli se fiksattu luku. Eli jos menette komission sivuille, niin he puhuu edelleen siitä, että EUn sisällä niin 1000 miljardia on se verovaje, mikä syntyy joka vuosi yritysten verosuunnittelun takia. Globaalisti se ei ole kuitenkaan kuin 100–240, eli ehkä joku maksaa sitten ekstraa, niin päästään tasoihin. Mutta tämä vaan lähinnä kuvastaa sitä, että näissä luvuissa on hirveän helppo tulla sokeeksi. Mä oon myös nähnyt esityksen, missä ihan uskottavasti väitettiin, että 6–21 biljoonaa dollaria olisi löytyisi veroparatiiseista. Se on aika huima summa. Se on vaikea kuvitellakaan, että tämä löytyy siis Yleltä tämä uutinen. Eli nämä on sellaisia, että näin on helppo niin kuin jäädä kiinni. Mutta tosiaan täällä olisi tarkoituksena, että saataisiin jotain järkeä siihen julkiseen keskusteluun. No vaikeatahan tässä on tietysti ollut se aina, että kattavan datan puute, kiinteä liitännäisyys reaalimaailman ilmiöihin ja sitten tietysti tietoiset veropoliittiset linjaukset, kaikki nämä tietysti aiheuttaa sitä verovajetta. Suomessa osa lehdistä ehti jo uutisoida sen, että Suomessa oli yhteisöverokertymä tippunut ja tavallaan uutisoitiin, että on nyt sitä suunnittelun vaikutusta. Unohtui vaan se, että sieltä katosi 4,5% ihan siitä niin kuin, statutory-reitistä. Yllättäen se näkyy pikkusen kertymässäkin sitten. Tämä ei sinällään aiheuta mitään välitöntä tarvetta toimenpiteille, mutta sinällään tätä kansainvälistä kehitystä on hyvä seurata, koska mitä tämän toimenpiteen alla saatetaan tuoda, niin on jonkun verran lisätietopyyntöjä joko yrityksille suoraan tai sitten esimerkiksi, että aletaan ottamaan tietokannoista tietoa ja käyttämään sitä tämän arviointiin. Mutta tosiaan niin konserneille itsessään niin tämä ei muuta kuin ehkä järkiyttää sitä julkista keskustelua. Se on ehkä suurin hyöty tästä toimenpiteestä. No 12 on tällainen pakollinen verosuunnittelurakenteiden ennakkoilmoittaminen. Eli tavallaan tämä on sellainen ajatus siitä, että jos on tiettyjä aggressiiviseksi tunnistettuja, sinällään laillisia, mutta aggressiivisina pidettyjä verosuunnittelurakenteita, niin ne pitäisi vapaaehtoisesti joko yrityksen tai sen yrityksen advisory-puolen toimesta niin ilmoittaa viranomaisille. Tämä ei ole ihan out of the box ajatus, eli mun tietääkseni niin Yhdysvalloissa, Iso-Britanniassa, Etelä-Afrikassa, Kanadassa, Portugalissa, Irlannissa, Israelissa ja Etelä-Koreassa on tällaiset ihan vastaavat systeemit jossain muodossa käytössä. Siinä on usein hyvä nyrkkisääntö se, että jos on olemassa sellainen verosuunnittelukikka, nyt ehkä voidaan sanoa käyttää kikka, jolle keksitään leikkisä lempinimi, eli joku Double Irish Sandwich jollain kastikkeella, niin se on yleensä sellainen, että se on jo niin tiedossa ja niin aggressiivinen, että se sitten putoisi tämän alle. Tässä ei ole näkyvissä mitään välitöntä tarvetta toimenpiteille. Nämä on ehkä sellaisia, mikä enemmän tänne aggressiivinen verosuunnittelu on poistunut jo muutenkin ja siirtynyt tavallaan paljon vähemmän näkyväksi. Jälleen kerran maakohtaista sääntelyä kuitenkin kannattaa seurata, että jos joissain maissa nyt sitten aletaan tässä tiukennuksia ottamaan, niin se saattaa tarkoittaa sitä, että jotain pitää raportoida.
Mutta suomalaisille yhtiöille hirveän vähän on sellaisia järjestelyjä, jotka aidosti putoaisi tänne. Se, että hinnoittelee palvelut cost plus 6, cost plus 5 sijasta, niin se ei ole aggressiivista. Et se yleensä vaatii jotain hybrid mismatchin tai muun hyödyntämistä, jotta tavallaan tänne listalle pääsisi. Oho. Vähän on herkät näppäimet. No, pieni hetki, niin päästään takaisin tossa. Hyvä. No sitten toimenpide 13. Siirtohinnoitteludokumenttisäännöstö on uudelleen tarkastelu. Eli tämähän on sinällään itse asiassa ohjeistus, on julkaistu jo tuolla syyskuussa 2014 ja lisäohjeistusta helmi-kesäkuussa 2015. Loppuraporttien yhteydessä mikään ei muuttunut. Siellä on teidän materiaalissakin niin on jaettu sellainen three-tiered documentation structure, eli kolmiportainen dokumentaatiorakenne. Mallina, kun lähdette täältä, niin teidän sähköpostiin kilahtaa myös siihen liittyvä sellainen lyhyt muistioesitys. Siellä käytännössä esitetään se, että millainen se rakenne jatkossa on. Eli meillä on konsernin tasoinen master file-kuvaus, sitten meillä on olemassa yhtiökohtaista transaktiokeskeistä tietoa koskeva local file, jossa ennen kaikkea se siirtohinnoittelun markkinaehtoisuuden arviointi nyt sitten tehdään. Ja sitten uutena isoimmille kansainvälisille konserneille niin tulee tuo country by country, eli maakohtainen raportointi siitä, miten tulot, veronmaksu ja toiminta jakautuu toimintamaiden kesken. Olisi melkein tehnyt mieli ottaa videota silloin aikanaan, kun nämä ohjeistukset julkaistiin, että kuinka paljon täälläkin toimistolla tanssittiin. Eli esimerkiksi EUn dokumentaatiorakenne, meidän oma modulaarinen dokumentaatiorakenne, hyvin monen meidän kilpailijan käyttämä dokumentaatiorakenne, niin nehän itse asiassa seuraa jo tätä master file, local file ajattelua. Eli ajatuksena on se, että master fileissa voidaan esittää vähän kuin konsernin vuositilinpäätös tai toimintakertomus. Se voisi periaatteessa melkein sellaisenaan liittää sinne ja sanoa, että tässä on meidän yleiskuvaus konsernista. Ja sitten tuo local file tai transaction file, miten sen haluaa ajatella, niin kuvaa nimenomaan sitä, että miten se transaktio on hinnoiteltu, miten se markkinaehtoisuus todistetaan. Tänne kuuluu sitten muun muassa ne verrokkihaut ja muut. Eli siinä annetaan nimenomaan spesifimpää tietoa. Erotellaan se siitä yleisestä. Ja toi on oikeasti ihan niin kuin fiksu juttu. No toi country by country on nyt sit se, minkä kohdalla, katsotaan kohta sitä tarkemmin, niin siinä ehkä odotetaan, että eniten isoilla konserneilla kasvaa se compliance-kustannus, ja se johtuu ihan siitä, että ne on osittain tietoja, jotka saadaan suoraan järjestelmästä, mutta vaikka ne tulisi suoraan järjestelmästä, niin sitten niitä pitäisi ostaa jollain tapaa myös tulkita, että mitä ne kertoo eri toimijoille. Sen verran vielä todetaan, että taustalla tässä koko uudistuksessa oli se, että luodaan tällainen niin sanottu culture of compliance, eli toiminnan markkinaehtoisuus varmistetaan etukäteisellä suunnittelulla ja sitten vielä vyö- ja henkselit periaatteella niin varmistetaan jälkikäteisellä arvioinnilla. Eli suunnitellaan se transaktiot niin hyvin, että ne on jo lähtökohtaisesti markkinaehtoisia, mutta sitten vielä jälkikäteen, jos on epäileviä tuomaita, niin näytetään verrokkihaula ja muilla, että ihan aidosti kun me suunniteltiin cost plus 5 hinnoitteluun, niin me päädyttiin myös cost plus 5 hinnoitteluun ja se edelleen on markkinaehtoista. 3 tavoitetta tälle dokumentaatiolle sinällään asetettiin, eli toisaalta itsearviointi, konsernit saisi itse arvioida, että missä ne riskit saattaisi olla. No riskikartoitus siinä mielessä, että varsinkin tuon country by country raportin perusteella, niin verohallinnot voisi tehdä targetointia, mitä yhtiöitä auditoida, mitä ei auditoida. Ja sitten toisaalta TP-tarkastusten fasilitointia, eli se, että kun käytäntö on aika kirjavaa eri maissa, niin se tavallaan saataisiin järkevämpi lähtökohta sille, että mistä ne tarkastukset lähtee. Suomessa on esimerkiksi ihan täysin järjetön juttu on se, että kun veroilmoituksen liitteenä pitää antaa lomake 78, jossa listataan konsernin eri transaktiot, niin yhtäkään verotarkastusta en ole vielä nähnyt, missä se olisi alkanut sen katsomisesta. Että oltaisiin istuttu pöytään ja katsottu, että tällaisia transaktioita te ilmoititte, kertokaa näistä vaan lisää. Markku, korjaatko, mutta oliko jossain kohtaa sellainen tilanne, että sitä tietoa ei edes tallennettu mihinkään? Ei se silloin, kun sitä alettiin keräämään, niin se ei kuulunut niin tallennettua tietoa. Miksi turhaa? Sen voi kerätä, mutta sitä kannattaa tallentaa. Sen jälkikäteen tallennettiin kyllä hallituksessa. Niin, eli
Eli tässä sinällään OECD-tasolla ajatus on se, että saataisiin tavallaan järkevämpiä keskustelukokonaisuuksia. Eli esimerkiksi, jos me nyt kuvitellaan, että meillä on iso konserni, jossain maassa on hyvin vähäistä toimintaa, niin että se local file sit heijastelisi sitä. Eli jos ei he kovin monessa transaktiossa on mukana, niin ei käydä kaikkia niitä esimerkiksi lisenssointijärjestelyitä läpi, vaan jos se maa ainoastaan tarjoaa markkinointipalvelua, niin sitten keskustellaan siitä. Että se tavallaan helpottaa sitä. Tästä tasosta niin Aasiassa ja sitten toisaalta myös Etelä-Amerikassa niin aika moni maa on ilmoittanut, että tämä ei heille riitä. Eli se mitä OECD omassa mallissaan suosittaa, niin luultavasti tulee voimaan Suomessa, Euroopassa tietyin modifikaatioin. Mutta se, että Aasiassa ja Etelä-Amerikassa niin voi varautua siihen, että ne dokumentaatiot on edelleen massiivisempia. Johtuen siitä, että siellä on aika suuri epäluulo siihen, että kansainväliset konsernit pimittäisi tietoa. Ja sen takia he tavallaan haluaa nähdä sitä laajemmin. No tosiaan niin kuin sanottua, niin täällä se merkittävin uudistus on se country by country raportointi. Ja ajatuksena on ollut se, että se raportointia vaadittaisiin ensimmäisen kerran aikaisintaan vuonna 2017 niin, että se koskee verovuotta 2016 tai vuoden 2016 aikana alkanutta tilikautta. Ensivaiheessa ajatuksena on niin, että tämä raportointivaatimus koskee ainoastaan monikansallisia konserneja, joiden vuosittainen konsolidoitu konserniliikevaihto edeltävältä verovuodelta niin ylittää 750 miljoonaa euroa. Tässä oli tavallaan ajatuksena ollut se, että tämä itse asiassa ton rajan käyttäminen niin globaalisti poissulkee noin 85–90% konserneista, samalla kuitenkin pitäen sisällä 90% globaalista liikevaihdosta. Eli tämä tavallaan kertoo lähinnä sitä, että 10–15% kaikista maailman konserneista niin tuottaa 90% liikevaihdosta, eli fokusoidaan isoja. Sen verran, mitä tietokannoilla tähän on päästy kiinni, niin meidän arvio on, että Suomessa 40–50 konsernia kuuluu tämän piiriin. Se riippuu vähän siitä, että miten ne luvut tuppaa menemään. Aika moni on kinthalla niin sanotusti, eli jossain kohtaa saattaa se raja ylittyä. Sinällähän tämä on vähän epäreilua, että sellaisilla konserneilla, jotka paljon myy läpi, eli kate voi olla hyvin pieni, mutta jos on tällaista ostomyyntityyppistä toimintaa, niin toihan saattaa mennä tuo liikevaihtoraja hyvinkin nopeasti rikki, vaikka itse asiassa tosiasiallisen toiminnan laajuus ja volyymi ei olekaan sit niin iso. Mutta tietysti rahamääräinen volyymi tietysti mittaa jossain määrin myös riskiäkin. Ajatuksena on niin, että kun tätä tehdään tätä raportointia, niin se olisi aikaisintaan aina 12 kuukautta sen tilikauden päättymisen jälkeen. Eli se olisi se ensimmäinen kohta, missä se joutuu toimittamaan. Viime viikolla tosiaan Kove piti tällaisen kansainvälisen seminaari, missä oli puhujia, ja he oli kyllä hyvin tehokkaita siitä, että Suomesta ei puhuttu yhtään mitään. Sieltä puhuttiin muista maista, mutta ei Suomesta. Mutta sen verran he lopussa kuitenkin onnistui lipsauttamaan, että kuukauden sisään niin Suomessa odotetaan lainsäädäntöehdotusta kommenteille, joka sisältäisi myös tämän country by country raportoinnin. Ja tämän verovirkailijan mielestä niin henkilökohtainen mielipide oli se myös, että se luultavimmin tarkoittaa, mitä se nyt oikeasti tarkoittaakin, niin vuodelta 2016 sitä vielä ei Suomessa sovellettaisi, vaan 2017 olisi eka raportoitava vuosi. Ja kun tämä raportointihan tässä menee niin, että se on konsernin emoyhtiö ja emoyhtiömaa, jonne se tavallaan raportti failataan ja sen jälkeen viranomaisten kesken jaetaan, niin tässä on ainoa vain ongelma on sitten se, että jos konsernilla on toimintoja sellaisessa maassa, joka implementoi tämän aikaisemmin, eli siellä vaaditaan raportointia vuodelta 2016, niin ainakin Hollannissa ja kaikissa muissa maissa, missä mä oon ne lakiehdotukset nähnyt, niin siellä on laitettu se takalauta-klausuuli, että jos konsernin emoyhtiön kautta tätä raporttia ei saada, niin sitten se on se paikallinen konserniyhtiö, joka tämän failaa. Eli jos Keski-Euroopassa toimii, niin 2016 on se eka raportointivuosi, vaikka sitä ei Suomessa tarvikaan vielä failata. Tietysti voisi toivoa, että se paikallisesti sitä pyyntöä ei tule, se on sitten toinen juttu. Tässähän menee, mutta siinä vaan ehkä on se pieni ongelma, että kun tämä on ajateltu niin, että raportointi on aina 12 kuukautta verovuoden päättymisestä, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että 2017-2018 hujakoilla ekan kerran failataan nämä. Siitä
ekalla kerralla 12 kuukauden päästä niitä aletaan vasta jakamaan, eli 18-19 välissä, niin jos siinä kohtaa jossain maassa huomataan, että itse asiassa tämän suomalaisen konsernin paikalliselta tyttäreltä ei ole saatavissa tätä tietoa, se tieto, tavallaan pyyntö tulee aika pitkälti takamatkalta. Et sen takia ehkä varautuminen siihen, että 2016 on aika raportoitava vuosi, niin on ihan järkevä tehdä. No muotoa laajuutta uudelleen arvioidaan viimeistään vuoteen 2020 mennessä, mutta tosiaan se kansallinen lainsäädäntötyö on jo käynnistynyt useissa maissa. Katsotaan kohta tarkemmin, että missä kaikkialla. Ja tähän tosiaan liittyy eri maiden viranomaisten välistä tietojen vaihtoa. Yes. Onko se todella pyynnöstä? Siis vain kertaa? Tytäryhtiömaissa joo, mutta emoyhtiöt niin ne failaa sen joka vuosi. Eli kun siinähän on ajatuksena tavallaan se, että emoyhtiöt failaa ne kaikkialla ja sen jälkeen ne jaetaan kaikille muille. Mutta sitten tosiaan Suomeenkin varmasti siihen lakiin laitetaan sellainen takalauta, että jos sitä ei saada sieltä automaattisesti tietojenvaihdosta, niin sitten se pyydetään paikallisesti. Et se on se tossa. No sinne oli laitettu, tosiaan löytyy sieltä matskusta noi, että miltä noi näyttää, ja jotta tämä nyt ei olisi pelkästään niin kuin avaruustasolla liitämistä, niin otettiin tämä lyhyt esimerkki tähän. Tämä on sinällään täysin fiktiivinen konserni, nämä ei ole kaikki sen konsernin yhtiöt välttämättä, mutta ajatuksena oli lähinnä vaan näyttää, että kun tietysti tuossa just jonkun kanssa juteltiin, että ne luvut saadaan sinällään järjestelmästä. Nämä on aika peruslukuja, mitä täällä pitää raportoida. Nämä saadaan vielä suht helposti, mutta mitä tämä aidosti tämä raportti tarkoittaa? No jos ensin mainitaan siitä, että mistä nämä luvut tulee, niin se Suomessa tullaan päättämään erikseen. OECDn virallinen kanta on se, että ne voi olla konsolidoidulta konsernilakanalta, ne voi olla statutori paikallisista tilinpäätöksistä, tai sitten ne voi jopa tietyllä tasolla olla sisäisen raportoinnin raporteista. Ja viimeinen on aika villi ajatus siitä, että sä et saisi mitään verotietoa irti. Hyvin todennäköistä on, että eri maat kuitenkin tulee säätelemään tarkemmin sitä, että ne pitää olla joko konsolidoidulta konsernilakanalta tai sitten paikallista tilinpäätöksistä vähintään kerättynä. Ja tärkeää on se, että kun tietoa esitetään, niin niiden on oltava samassa valuutassa ja suunnilleen samanlaisin oikaisun tehtynä. Eli tässä tulee ehkä sitten se suurin ongelma, että miten erilaisia kansallisia tilinpäätöksiä katsotaan. No normaalissa muodossa niin tässä ensimmäisessä tablitsassa, eli tämä on se Table 1, joka on tavallaan se ison kuvan piirtäminen, niin siinä per toiminta, eli tax jurisdiction, niin listataan vaan, että kuinka paljon siellä on ollut ulkoisten kanssa kauppaa, sisäistä kauppaa yhteensä, paljonko siitä on jäänyt verotettavaa tuloa, paljonko on sitten maksettu cash taxina, eli kassaperusteisesti veroja. Ja toi kolumni on siitä tärkeä huomata, että siinä niin näkyy myös lähdeverot. Eli jos on saatu suorituksia, mistä on toisessa päässä maksettu lähdevero, niin se näkyy tohon. Ja tuossa jos esimerkiksi katsotaan Suomen kohtaa, niin se, että current tax, jos 10 tonnin tai 10 miljoonaa ihan miten vaan, tekee voittoa, niin suunnilleen 20 verokannalla niin 2 tonniahan siitä tulisi veroja maksettavaksi. Mutta jos samaan aikaan on maksettu jotain ennakkoja tai siellä on ollut esimerkiksi noita lähdeveroja, niin se saattaa olla itse asiassa korkeampikin toi luku tossa. Stated capital on käytännössä sidottu pääoma jollain tasolla, yleensä varmaan sen maan minimipääoma. Sitten paljonko on jäänyt ihan aidosti jaettavaa voittoa siitä, paljonko siellä on työntekijöitä ja sitten tangible assets, muut paitsi raha ja rahan luontoiset erät. Toi viimeinen on sitten vielä esimerkiksi sellainen, että se on aika vaikea, että missään ei tällä hetkellä ole sanottu, että kuuluuko varasto sinne, kuuluuko tytäryhtiöosakkeet sinne. Eli aika paljon kysymysmerkkejä tässä on. Mekin monen asiakkaan kanssa ollaan tätä tabletsaa jumpattu. Ja kun saatte meiltä sen memon, mistä itse asiassa löytyy ne OECDn viralliset määritelmät näihin, niin aika kylmäksi se jättää se ohjeistus tällä hetkellä. Että en tiedä, on aika sellainen vahva vastaus moniin näistä. No tässä esimerkissä tarkoitus oli sit näyttää, että sit kun meillä on esimerkiksi Ruotsissa valmistusyhtiö, myy suurimmaksi osaksi ulkoisesti, mutta jonkun verran myös sisäisesti, tekee ihan ok tuottoa, niin saattaa olla, että verosarakkeet näyttää nollaa ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että siellä on tappioita, vanhoja tappioita. Eli tässä taulukossa ei mitenkään näytetä missään kohtaa, että onko siellä vanhoja tappioita, kun ne tulee näkyviin sitä kautta, että tietysti mitään veroa ei kirjata eikä myöskään makseta, jos hyödynnetään vanhoja tappioita. Näkyy siinä.
No Norjan yhtiön kohdalla tässä oli ajatuksena se, että olisi vaikka jakeluyhtiö, niin siellä näkyy se, että tuosta nopeimmat on tietysti laskenut, että Norjan verokannalla niin tuosta olisi tullut sellainen 570 maksettavaa, mutta jos siellä on vanhoja tappioita pikkusen, niin se jää taas kerran se verokertymä vähän alhaisemmaksi. Tämä mun mielestä näissä on ongelma isoin tässä on se, että sinällään tämä taulukkoformaatti on hirveän hieno, mutta kun se ei tavallaan näytä, että mistä nuo luvut tulee, niin näistä on aika helppo hypätä. Esimerkiksi voisin kuvitella, että tarpeeksi kaukaisessa maassa ajatellaan, että jahas, että veroparatiisi nimeltä Ruotsi on antanut niin hyvän diilin, että ei tarvitse maksaa veroa ollenkaan. Tutkitaan asiaa vähän tarkemmin. Kun itse asiassa esimerkiksi tosiasiallisesti, niin se on tämä Kaudri X, johon me ollaan ajateltu holding-yhtiö, joku kiva veroparatiisi, missä tietysti palmupuut huojuu ja niin edelleen, tämä normaali retoriikka, jossa sitten kerätään lisenssituloja, yksi kaverista pyörittää ja aika kiva tulos sinne jää. Ja sitten kun ollaan tehty hyvä ruulingi saatu sinne, niin jonkun verran sinne on sitten jäänyt tulostakin, mutta veroja ei tarvitse maksaa niin paljon. Et se tavallaan se ison kuvan näkeminen ja ymmärtäminen on ehkä se iso juttu tässä. Ja tässä nimenomaan tärkeä juttu on se, että kun tämä taulukko yhdistetään siihen Table 2, joka kuvaa taas, että mitä ihan aidosti niissä maissa puuhataan, mitä ne konserniyhtiöt puuhaa, sitten se tavallaan se kuva alkaa avautua pikkusen tarkemmin. Tässä on vaan osa, siellä on enemmän näitä pääasiallisia aktiviteetteja, mutta tässä esimerkiksi näkyy, että Rastit Suomen kohdalla, kun se on emoyhtiö, niin saattaisi myös osua siihen, että siellä tehdään R&D:tä, siellä tehdään jonkun verran supporttia ja sitten sattuu vielä sisäinen rahoitus sijaitsemaan siellä. Ruotsi, kun on valmistusyhtiö, niin valmistaa ja hankkii. Voi olla esimerkiksi keskitytty hankintafunktio siellä. Norja jakelee, no se sitten jakelee. Ja sitten esimerkiksi maassa X, niin meillä onkin nyt sitten kaikki aineettomat keskitytty sinne ja myös omistus sattuu tulemaan sieltä. Ja tämä on nyt sitten tietysti se, että missä kohtaa monella maalla alkaisi ne hälytyskellot soimaan. Eli omistus on täällä, mutta R&D-työ jossain muualla. Onko tässä maallinen epäsuhta? Kuuluisiko itse asiassa se kompensaatio tänne sen sijaan, että se valuu tänne? Eli tämä tarkoittaa sitä, että kun tätä tehdään, niin tämä on suhteellisen simppeliä lätkiä noita rakseja, mutta niitä pitäisi aina verrata siihen, että mikä on se konsernin sisäinen toimintamalli, miten se on dokumentoitu, miten siirtohinnoittelun mielessä on sanottu asioiden menevän ja vastaako nämä raksit nyt sit sitä todellisuutta. Et se on se iso tässä. No sitten, tämä on ensimmäinen kerta, kun muistan kysyä, että onko mitään kysyttävää, mutta mä toisaalta uskon, että kun meillä on sen verran pienempi ryhmä, niin joku olisi keskeyttänyt, jos kysymys olisi ollut. No se oli sitten sitä dokumentointia. No nyt nämä kaikki esitetyt muutokset ennen kaikkea noiden aineettomien osalta, niin mun mielestä edellisessä seminaarissa yksi osallistuja totesi hyvin, että tästä alkaa hirveä bordelli. Mä oon käyttänyt itse sanaa sirkus, mutta tämä tavallaan se ehkä kuvaa sitä, että se mikä suurin pelko sekä yrityksillä että konsulteilla, niin on se, että kun näitä yhtäkkiä aletaan soveltamaan näitä varsinkin uudistettuja siirtohinnoittelusäännöksiä, ja tosiaan OECDn oman kannan mukaan niitä sovelletaan takautuvasti. Suomessa verohallinto on julkisesti lausunut, että heidän mielestään niitä myös sovelletaan takautuvasti. Suurin osa muista verohallinnoista on samaa mieltä, johtuen tosiaan siitä, että kun ei mitään fundamentaalista muutosta tullut, vaan ainoastaan tarkistuksia, niin kun kaikki aloittaa yhtä aikaa vaatimaan lisää tuloja verotettavaksi siihen maahan, ja kun se kakku ei kasva yhtään, kun ei sieltä veroparatiiseista yhtään sen enempää rahaa nyt löydy tähän normaaliin toimintaan, niin sen jälkeen meillä on kaksinkertaista verotusta. Eli jos ajattelee, että OECD, silloin kun tämä BEPS-projekti alkoi, niin siellä johdantosanoissa sanottiin, että tähän asti on keskitytty siihen, että poistetaan kaksinkertaista verotusta. Ja BEPS-projekti keskittyy siihen, että poistetaan kaksinkertainen nollaverotus, eli että tuloa ei veroteta missään. Ja nyt se näyttää se lopputulos olevan se, että kun nollaverotusta saadaan pois, niin kaksinkertainen verotus räjähtää käsiin. Eli kun kaikki vaatii sitä tuloa verotettavaksi, niin silloin lopputulos on usein se, että päädytään kiistoihin. 2 maata väittää, että se tulo kuuluisi sinne verotettavaksi. No, jotta tätä uhkaa saataisiin pikkusen mitigoitua, niin toimenpide 14 sen kuuluu keskittyä siihen, että verosopimusten keskinäinen sopimusmenettelystä tehostettaisiin.
siinä aikana, kun tästä julkaistiin keskusteluluonnoksia, niin täytyy sanoa, että olin itse aika pettynyt. Eli siellä lähinnä listattiin aina, että mikä on pielessä, ja sitten lopputulema oli se, että no pitäisihän nämä korjata, että pitäisi asialle jotain tehdä. Mutta ei oikein mitään konkreettista tullut. No, loppuraportin myötä niin saatiin nyt kuitenkin sellainen ajatus siitä, että keskinäistä sopimusmenettelyä, eli tämä MAPPI-prosessi, eli missä kaksi valtiota tulevat yhteen, toteavat, että kyllä, kaksinkertaista verotusta tässä saattaa syntyä, ja sen jälkeen keskenään sopivat, että miten se jako pitäisi tehdä. Niin tämä implementointi hyvässä uskossa ja erilaisten avointen tapausten nopea ratkaisu 24 kuukaudessa, niin tähän on nyt aika moni maa lähtemässä sitoutumaan. Eli saataisiin toi aidosti toimimaan. Se, mikä tuossa MAPPI-prosessissa tähän asti on ollut ongelmana, niin on se, että vaikka se monesta verosopimuksesta löytyykin, niin siellä ei ole minkään näköistä takalautaa asetettu silloin, että milloin siihen sopuun pitää päästä, tai edes, että pitääkö siihen oikeasti päästä. Eli sen takia ajatuksena alun perin on ollut se, että lisätään tällainen arbitraatiopykälä kaikkiin verosopimuksiin, eli joka pakottaa siihen, että käytännössä jos 24 kuukaudessa ei neuvotteluteitse ratkaisua synny, niin siinä kohtaa sitten arbitraatiossa, eli välimiesmenettelyssä, niin hallinnot joutuu sen riitansa sopimaan. Ajatuksena tässä on se, että tätä seurataan, vertaisarviointeja kehitetään ja sitten vuoden 2016 aikana niin toivottavasti tämä niin kuin leviäisi nopeammin. No, positiivista tässä on se, että toi olisi saattanut jäädä tyhjäksi lauseeksi, mutta koska G20, siellä on kuitenkin valtioilla myös aito halu pitää huolta yrityksistään, niin tietyt maat sopi jo heti näiden loppuraporttien julkistamisen yhteydessä, että pakollinen, sitova ja määräajallinen MAPPI-arbitraatio tulee sisältymään heidän verosopimuksiin. Mä tiedän tässä kohtaa kaikkia ne siristää ja koittaa löytää Suomen sieltä. Suomi ei löydy tuolta listalta valitettavasti. Eli syystä, että ilmeisesti valtuudet loppu kesken, niin Suomi ei tässä kohtaa sitoutunut tähän. Sieltä löytyy kuitenkin hyvin paljon meidän naapureita, Norjaa, Ruotsia, niin edelleen. Ja positiivista tosiaan on se, että näistä maista niin 90% avoimista MAP-prosesseista, että he on jonain osapuolena näissä. Eli se, että sitoudutaan ihan aidosti tällaiseen pakolliseen riidanratkaisuun, niin se saattaisi ihan aidosti tässä kohtaa jopa toimia. Ja tämän nyt implementointi olisi tarkoitus soveltaa tai toteuttaa tuon monenkeskisen sopimusinstrumentin avulla, joka on siis tämä toimenpide 15. Eli monenkeskisessä, tämä on monta kertaa mainittu, mutta monenkeskisessä sopimusinstrumentissa ajatuksena on se, että joukkomaita tulee yhteen ja draftaa sellaisen sopimuksen, että tavallaan sillä saadaan sitten kaikki verosopimukset yhdellä allekirjoituksella muutettua ilman, että maiden tarvitsisi irtisanoa ne ensin tai neuvotella jokainen yksitellen. Ja tässä prosessissa on 84 maata, tuossa lukee 90, mutta 84 on virallinen luku mukana ja siellä Suomi on mukana. Eli kyllä Suomi on lähtenyt mukaan. Tero. Haluaisin vielä kommentoida tätä edellistä slaidia. Yes. Englannin, mutta sen huomannut. Joo. Eli tämähän nyt ei oikeasti ole Suomelle kauhean hyvä uutinen, koska näiden kyseisten maiden kanssa on aika paljon prosesseja ja jokaisella noissa maissa on tietysti oma rajallinen määrä resursseja näihin arbitraatioihin. Ja sitten jos heille muodostuu kaksi pinoa, jossa toisessa on ne, että jotka niiden maiden kanssa, joita koskee tämä pakollinen, sitova ja määräaikainen arbitraatio, ja sitten on se toinen pino, johon Suomen tapaukset menee, niin niitä Suomen tapauksia ei valitettavasti varmaan kovin nopeasti nosteta siitä pinosta. Kyllä, se on ihan totta. Ja sen takia se olisi ollut toivottavaa, että Suomi olisi ollut tässä listalla mukana. Että se ikävä kyllä ilmeisesti tosiaan neuvotteluvaltuudet loppu siinä kohtaa kesken. Mutta tosiaan missä Suomi on sit mukana ja joka toivottavasti Suomen tuo mukaan samalle viivalle ennen kuin tämä kisa lähtee käyntiin, että saadaan ne tavallaan ne vanhat riidat sovittua, niin on se, että kun tämä monenkeskinen sopimusinstrumentti toivottavasti allekirjoitus valmiiksi saadaan ensi vuoden loppuun mennessä. Siinä kohtaa, kun Suomi olisi mukana, niin tavallaan vielä päästäisiin mukaan tähän. Se, miltä toi muuten tulee näyttämään, tuleeko se sisältää esimerkiksi noiden
kiinteitä toimipaikkoja ja muita koskevia muutoksia, niin se jää vielä avoimeksi. Tosiasia tosin on se, että mitä enemmän rivejä siinä sopimuksessa on, niin sitä vähemmän on maita, jotka suostuu allekirjoittamaan saman sisältöisen sopimuksen. Eli pelkona tässä on se, että monenkeskisiä sopimuksia syntyy, mutta niitä on 17. Kaikki eri varauksilla. Samalla tavalla kuin tehdään nykyään varauksia erilaisiin verosopimusmalleihin. Eli toi on se ehkä se. Mutta kun toi etenee ja toivottavasti pääsee maaliinsa, niin varmasti kuulette myös meiltä siitä asiasta. Mutta sinällään tämä on ehkä sellainen niin kuin yllättävin ja ehkä uniikein lopputulos, että tässä aidosti nyt muutettaisiin hyvin nopeassa aikataulussa kansainvälisen verotuksen pelikenttä. No, tässä on vielä tosiaan sitä implementointiaikataulua tiivistetty. Tämän tosiaan saatte myös sähköisessä muodossa ja voi käydä sitten tarkemmin itsekseen läpi. Lähinnä vaan isona tosiaan huomiona se, että OECD:n siirtohinnoitteluohjeet OECD:n mukaan voimassa heti ja takautuvasti, eli vaikka sitä uutta kirjasta ei ole julkaistu, niin ne on kuitenkin jo sovellettavissa ja ne on itse asiassa näkynyt jo, että Suomessakin oikaisulautakunnassa on jo sovellettu noita uusia pykäliä, eli vanhaan keissiin. OECD-malliverosopimusta ja kommentaaria koskien, jos on kommentaarimuutoksia, niin ne on käytännössä tästä eteenpäin takautuvasti myös voimassa. Niitä on aika vähän tarkennuksia jonkun verran. Ja sitten ne, mitkä menee sinne malliverosopimuksen puolelle, niin on tietysti allekirjoitus hetkessä voimassa. Eli silloin kun tämä monenkeskinen tai mikä tahansa uudistettu verosopimus allekirjoitetaan, niin siitä eteenpäin ne on sitten voimassa. Ja sitten kansallinen lainsäädäntö, niin varovainen arvio, että vuosien 15 ja 21 aikana, riippuu vähän siitä, että poliittinen tahtotila, missä se on. 2 vuotta sitten verot oli kuuma topikki, nyt on vähän muut ongelmat eri maissa, eli se, että nämä on kuitenkin viime kädessä virkamiesten neuvottelemia erilaisia malleja, se, että onko kussakin maassa poliittista tahtoa viedä nämä loppuun asti, se on nyt se iso kysymys. Suomessa varmasti kyllä, ainakin suurimmalta osin, mutta muissa maissa niin se riippuu aina vähän sit paikallisesta valtapuolueesta. No, miten se kansallinen implementointi etenee? Tämä on itse asiassa kopio siitä tosiaan kartasta, mikä löytyy myös meidän nettisivuilta, päivitellään sitä koko ajan. Niin kuin näkyy, niin aika paljon harmaata vielä on. Afrikka nyt ei ihan kärjessä tule muutenkaan olemaan, mutta sieltä puuttuu Venäjää ja muita isoja maita. Aika vähän näitä on vielä. Keski-Eurooppaan on keskittynyt, eli siellä esimerkiksi tämä country by country raportointi niin on tällä hetkellä listalla esimerkiksi Ranskassa, Saksassa, Tanskassa, Hollannissa, Iso-Britanniassa, Espanjassa ja niin edelleen. Ja sitten Brasilia löytyy täältä. Ehkä huomionarvoisimpana 2, Puola, ikuinen päänsärky. Tässä mielessä myös siinä, että he implementoivat tämän jo ensi vuonna ja siellä se failauspakko tulee niin, että käytännössä samaan aikaan kun yritysveroilmoitus annetaan, eli 4 kuukautta tilikauden loppumisesta, ja samassa kohtaa pitäisi failata myös sitten nämä erilaiset raportit, mukaan lukien country by country raportointi. Ja tällä hetkellä ainakin Puolasta viestit on se, että se itse asiassa koskee silloin vuotta 2015 tietysti, eli tätä vuotta, joten siellä aika nopeasti päästään niin kuin liveksi. Ranskassa tällä hetkellä näyttäisi siltä, että siellä tulee pakollinen dokumentaation failausvaatimus, eli sen lisäksi, että siellä on aikaisemmin tavallaan tämän tick the box, eli laitetaan rasti ruutuun, että se dokumentaatio löytyy, niin Ranskassa jatkossa se pitäisi myös sitten ihan aidosti toimittaa sinne. Se on ollut aika harvinaista Euroopan tasolla ja näin, mutta etenee tosiaan ja me koko ajan informoidaan sitä mukaan. Ja tarkoitus on, että kun olette tänne tullut listalle tai paikan päälle, niin aina laitetaan myös tälle porukalle sitten tietoa, kun jotain oikeasti fundamentaalista muuttuu. Ihan jokaisesta maasta ei laiteta, koska tietysti kaikkia ne ei kiinnosta, mutta sitten kun isoja päivityksiä tulee. No, mitäs sitten seuraavaksi? Siihen on yleensä niin kuin siihen kysymykseen hyvä ottaa kantaa. No, monenkeskinen sopimusinstrumentti, sen kehitystyö jatkuu. EU, nyt kun on saatu OECDltä vähän ohjeita tai suuntaviivoja, niin EU ilman muuta aktivoituu tässä suhteessa. Eli EUlla on oma tänne action plan, missä puhutaan esimerkiksi paljon digitalisaation, automatisaation lisäämisestä verotuksessa, saataisiin entistä automaattisemmin tiedot järjestelmistä. Se on myös Suomen kovella ollut listalla, eli haluaisi tehdä tällaista horisontaalista
valvontaa, jossa heillä käytännössä heidän mielikuvissaan olisi suora yhteys yritysten sappiin. Ihan noin niin kuin tietoturvateknisenä asiana, niin tuskin koskaan tulee olemaan niin, mutta he haluaisivat tavallaan tällaista, että jo vuoden aikana voitaisiin esimerkiksi marginaaleja tarkkailla, ja jos näyttää, että ne on liian korkeita, niin sitten tietysti muistutellaan, että nyt pitäisi laskea tai luultavimmin toisinpäin, että nyt pitäisi olla vähän korkeammat. No noita suosivia ennakkoratkaisuja valvotaan yhä enemmän. Tuossa vähän aikaa sitten tuli ensimmäisen kerran sellaiset päätökset, missä EUn suosivaa valtion tukea koskevaa sääntelyä, state aid-sääntelyä, niin sovellettiin ensimmäistä kertaa veroasioihin. Eli jos liittävän hyvän diilin pystyy tekemään valtion kanssa, niin se ei välttämättä vielä riitä, vaan EU saattaa tulla väliin ja sanoa, että eipä käy, että on ihan liian hyvä diili, että tämä on syrjivää valtion apua. Oletettavaa on, että se mitä tuosta seurauksena tapahtuu, niin on se, että maat kirjoittaa lait uudestaan niin, että ne on periaatteessa ne samat edut on kaikille mahdollisia, mutta sitten erinäköisten järjestelyiden myötä niin ne ei sitten kuitenkaan kohdistu enää kuin niille samoille, mille aikaisemminkin. Mutta sinällään ensimmäinen kerta se oli aina sellainen teoreettinen mahdollisuus ollut, mutta nyt se aidosti tuli myös käytäntöön. No, erilainen pakollinen ja vapaaehtoinen yritysveroraportointi, eli EU:ssa on puhuttu myös siitä, että kun lähtökohtaisesti nämä country by country raportit on salaisia, niitä ei julkaista ja tosiaan niitä ei myöskään mitenkään muuten levitetä, niin EU:ssa on puhuttu siitä, että tehtäisikö siitä versio, joka pitää myös julkaista, eli vähän tällainen verojalanjälkiajattelu. Mihin kohtaan se lähtee liikkumaan, niin se näkyy sitten parin seuraavan vuoden aikana. Ja sitten vanha kunnon CCCTB tai 2 C:llä, eli toi on sitä niin sanottua yhtenäistä eurooppalaista yritysveropohjaa, jossa pitkälle viedyssä muodossaan niin olisi myös konsolidaatio, eli voitaisiin siirtää tuloja tai tulosta joko plussaa tai miinusta niin ihan aidosti rajojen yli. Sehän lopettaisi käytännössä tarpeen siirtohinnoittelulle, mutta tilalle tulisi sitten erilaiset jakoavaimet, millä se tulos jaetaan. Eli oikeasti mikään ei muutu. Korvataan vaan huono, mutta jokseenkin toimiva systeemi sitten sellaisella systeemillä, josta ihan aidosti voidaan ennustaa, että mihin suuntaan se lähtee. Mutta sillä mun mielestä on sulosta, että 20 vuotta sitä on yritetty pykätä pystyyn. Joka ikinen kerta se nostetaan uudestaan mukaan sinne. Jollain se on selkeästi sydämen asialla. Tuskin etenee, koska tuossa lähinnä ongelmana olisi myös se, että se olisi tietysti vain Euroopan laajuinen, eli markkinaehtoperiaatehan jäisi kaikkialle muualle maailmaan. Sitten meillä olisi 2 systeemiä, joista kumpikaan ei toimi hirveän hyvin. No, BEPS-implementointi käynnistyy tosiaan raportoinnista, automaattisen tietojenvaihdosta ja sitten automaatio ja sähköinen asiointi lisääntyy. Tosiaan Suomessa KOVE haluaisi siirtyä kovasti reaaliaikaiseen valvontaan. Se, että pääseekö siihen millä aikataululla, niin se jää sitten nähtäväksi. Ja siitä, jos sellaista to-do-listaa haluaa itselleen ottaa, niin tietysti toimintamallin tehokkuus ja tarkoituksenmukaisuus, eli kun varsinkin siirtohinnoittelusäännökset muuttiko se meidän mallin tehokkuutta, lisäskö se riskejä, onko meillä paljon komissionäärijärjestelyitä, jotka jatkossa saattaisi palaa, kuinka tärkeitä ne meidän varastot nyt oikeasti on, jos ne on, niin miten sen pitäisi näkyä siinä toimitusketjussa, niin edelleen ja niin edelleen. No sitten tähän tosiaan liittyen se, että missä ne riskipositiot on, mitkä ne meidän sisäiset prosessit on. Ja lähinnähän tuo sisäinen prosessi nyt liittyy siihen, että kyllä se kaunis suositus on, että vero-osastolla olisi jatkossa riittävästi resursseja aidosti hanskata sen koko konsernin veropositio ainakin siirtohinnoittelun ja kiinteiden toimipaikkojen osalta. Koska siinä, kun country by country raportointi mahdollistaa joka ikiselle tytäryhtiömaallekin globaalin näkyvyyden, niin tietysti ne paikalliset kyselyt pitäisi pystyä hoitamaan niin, että siellä on koko ajan sama tarina kaikkiin maihin, koska nyt kun viranomaiset keskustelee entistä enemmän toistensa kanssa, niin kerrot yhdelle eri tarinan kuin toiselle, niin siinähän sitten se on se bordelli päällä niin sanotusti. Ja sitten tosiaan toi 3-tasoinen siirtohinnoitteludokumentaation laatiminen, no se ei itsessään olemassa olevia siirtohinnoitteludokumentaatioita niin paljon muuta, mutta lähinnä sisäiset sopimukset ja muu ohjeistus, onko linjassa dokumentaation kanssa, keskeiset toimitus- ja arvoketjut, rahoitusrakenne, aineettomat omaisuuserät, nämä on kaikki sellaisia, että nämä pitää olla masterfileissa jatkossa. Raportointisuhteet, tilinpäätökset, nämä pitää liittää lokaaliin failiin. Ja sitten tosiaan se country by country niille, joita se koskee.
Ja sitten tietysti viimeisenä aina hyvä todeta, että maailma muuttuu koko ajan, eli se mitä nyt näyttää olevan pinnalla, niin voi olla vuoden päästä eri juttu. Sen takia varmasti saatte kutsuja vastaaviin tilaisuuksiin myös jatkossa.